Morjesta! Mä haluan aluksi kiittää sua siitä, että sä katsot ja kuuntelet näitä mun podcasteja. Ja jos sä tykkäät tästä kontentista, paina videolle thumbs up, subscribe tää kanava, jos et saa sitä vielä tehnyt, ja ilman muuta kerro tästä videosta ja tästä kontentista sun kavereilles. Mä haluan ottaa pienen ajan sun päivästä, jossa mä kerron nopeasti sulle mun treeniohjelma sekä valmennuspalveluista. Mun verkkosivuilla testoriginal.comista sä löydät kaikki mun treeniohjelma sekä valmennuspalvelut. Sieltä löytyy kattava lista erilaisia valmistreeniohjelmia, jotka ovat erittäin edullisia sekä toimivia. Jos sä haluat esimerkiksi kasvattaa tosi paljon lihasmassaa, niin tällöin mä suosittelen sulle mun Kova Ydinmassa 3 treeniohjelmaa, joka on erittäin tehokas treeniohjelma, yksin suoritettava, ja se pitää sisällään erittäin laajat videoopastukset, miten sä pystyt suorittamaan nämä treeniliikkeet erittäin tehokkaasti, kohdentusti sekä ennen kaikkea turvallisesti. Jos sulla on halua oppia itse ja laajentaa sun tietotaitoa niin treenaamisesta sekä ruokavaliosta ja mahdollisesti haluat itsekin toimia personal trainerina, niin tällöin mä suosittelen sulle mun kehorakennuskoulua, joka on verkossa käytävä personal trainer kurssi, jota sä voit käydä omaan vauhtiin läpi. Tässä kurssissa mä opetan sulle videoopastuksena kaiken mun tietotaidon treenaamisesta, ravinnosta, ihan aloittelijatasosta jopa sinne kehorakennuslavalle asti. Eikä tää kehorakennuskoulu on erittäin kattava kurssi, jossa mä annan sulle kaiken mun tietotaidon ja se sopii ihan aloittelijoille tai jopa kokeneille treenaajille. Jos sä taas etsit itsellesi mentoria tai personal traineria, valmentajaa, joka räätälöi sulle kaikki treeniohjelmat, ruokavaliot ja vie sut sun tavoitteeseen, niin tällöin tästä löytyy sulle erittäin pätevä sekä intohimoinen valmentaja. Ja jos sua kiinnostaa tietää lisää mun valmennuspalveluista tai kehorakennuskoulusta tai mun valmistreeniohjelmista, niin lähetä mulle Instagramissa viestiä. Mä ilman muuta haluan auttaa sekä vastaa sun kaikkiin kysymyksiin. Eli jos sä etsit itsellesi ammattitaitoista ja intohimoista valmentajaa, laita mulle IG:ssä viestiä ja katsotaan, mitä mä voisin tehdä sun eteen. Pidemmittä puhetta, laitetaan podcasti pyörimään. Ja Original Cast 65 ja Tohelo ja Torvelo, täällä taas jengi on ottanut näitä mun ja Tuomon podcasteja. Ihan semmoinen for your information, FYI, kaikille. Mä en ole valmistanut mitään puheenaiheita tätä lähetystä varten, joten me freestylataan tää nyt Tuomon kanssa. Mutta, älkää huoliko, OG-ihmiset muistaa, että mulla oli aikoinaan tapana poltella aika paljon näissä podcasteissa, joskus vähän jumitenkin vaimmin, niin tänään meillä on apuvoimia tähän lähetykseen, että kun mulla ei mitään aiheita on, niin mulla on tällainen apuvoima, ja siinä mulla on tällainen apuvoima, niin ehkä niin. Vähän hitaita ja vähän nopeita sekaisin, katsotaan mitä tässä syntyy. Vittu, mä menisin ottaa mun ADHD-lääkkeen, mun nostettiin mun ADHD-lääkkeen, lääke, niin nyt kun se joutuu ottaa yhden tabletin, niin mä en viittis ottaa kerrallaan sitä, kun sinne, jos se vaikutusaika ei maksimoidu, tietysti koko päivälle. Niin mä kävin tänään hakea sen isomman annoksen, niin kuin ne tabut, niin vittu se onkin semmoinen, kun ne aikaisemmat kapselit on ollut yksi kiinteä kapseli. Mutta toi on tietysti jaotettu, että tossa on se nopea ja lyhytvaikutteinen siinä kapselissa. Niin sitä ei pysty tietysti jakaa sitä milligramma määrää, koska sä et voi tietää, että kummasta tulee se, tiedätkö, se nopea ja tälleen näin. Ellei sitä sekoittaisi periaatteessa, niin sitten se menee semmoiseksi vitun laboratoriokikkailuksi, saatana. Eli katso hyvissä vai huonoissa nyt? Ei, siis on ihan hyvissä. Mä tulin just treeniltä, niin on energiaa silleen, että vittu. Mä meinasin, kato, mulla on ollut. Mä lähdin ihan oikeasti, mä lähdin tutkimaan, kun mä mietin, että onko tuossa mun uniapneakoneessa joku vika. Kun mulla on periaatteessa tuossa uniapneakoneessa, niin jos sulla on vesitankillinen, se, että se iskee sit sellaista pientä sellaista vesisuihkumaista semmoista niin kuin ilmaa sieltä. Jos sulla ei sitä tankkia ole, niin silloin siinä on semmoinen omanlainen letku, eli se on niin kuin ilmaletku ja vesitankille on oma letku. Niin mulla on kato tuossa vesitankkiletku kiinni tuossa ja mulla ei ole sitä vesitankkia, vaan mulla tulee pelkällä ilmavirtauksella. Niin toi on niin vitun pitkä, että se ei anna tietysti sitä ilmavirtaa silleen tasaisesti välttämättä. Ja mähän on nukahdellut ihan helvetisti viime aikoina. Mä kännykkään sellainen, että saatan nukahtaa tietysti silleen, että mä oon lukenut jotain uutisia, niin yhtäkkiä luuri käteen. Ja sitten mä oon miettinyt, mä lähdin oikeasti, mun on pakko lähteä tutkimaan, siis kun mullahan on ollut. Mä laitoin mun mutsillekin, mä laitoin viestiä, että onko mulla annettu skidinä niin kuin
influenssarokote. Kun silloin ne, jotka on saanut skidinä sen silloin 80-luvulla syntyneet muksut, niin siihen aikaan niistä influenssarokotteista on tullut niille skideille narkolepsiaa. Niin kato, mä mietin sitä, että vittu, mullahan on ollut oikeasti, mulla on ihan nuoruudesta asti. Mähän Intissäkin, mä nukahdin vartiossa. Ei, mutta armeijassa kaikki nukahtelee, mutta kyllä mä luulen, että jos sulla olisi narkolepsia, niin se olisi mä en tiedä. Mä veikkasin, että se olisi vielä dramaattisempi kuitenkin. Niin. Ja niitä nukahtumisia tulee yhtäkkiä, vaan että sä tipahdat ratissa ja tälleen. Niin kuin, että... Siis mulla tuli tollasia. Mulla oli tollasia ihan vittu sairaat. Siis mähän nukahtelin duunissakin, mä nukahtelin trukin rattiin, tiiätsä. Mä menin siellä pari kertaa duunikaverin päällekin, tiiätsä, duunissa. Et mä heräsin silleen, mä havahduin niin kuin tälleen näin, tiiätsä. Sitten mä olin, oh, vittu, mä nukahdin. Niin kuin. Ja yhden kerran mä muistan, kun mä törmäsin, tiiätsä, duunissa mä törmäsin johonkin tommoseen tolppaan päin, tiiätsä, silleen, että se trukki raapasi. Mä olin, vittu, meikäläinen nukahti. Niin kuin. Mulla oli mut uniapneakin, jos se on oikeasti helvetin paha ja sulla ei ole sitä konetta, että sulla ei ole CPAP-laitetta, millä sä saat sitä tiedätkö, ilmaa aivoille, niin se on, vaikuttaa tosi paljon. Ja sitten kun narkolepsia ei ole mitään varsinaista semmoista niin kuin lääket, mitä mä tutkin sitä, että se on aika lailla ADHD-lääke, on siihenkin hoitomuoto tietyllä tavalla. Mm-hmm. Ja sitten jos sä et lääkemuodollisesti hoidata sitä, niin sitten se narkolepsiasta kärsivät voisi joutua nukkuun jopa 3 päikkärit päivässä ja, niin kuin parhaimmillaan. Ja ne on yleensä 15-30 minuutin päiväune ja tälleen näin. Mä veikkaan enemmän itselläni, että toi on niin kuin oikeasti toi vato uniapnea, kun mä oon välillä nyt nukahdellut ilman tietysti laitettakin. Et, ja sitten sehän vaikuttaa, siitä tulee saman tien takapakki, jos sä tiedät, sä nukut ilman sitä laitetta. Mä tiedän yhden tyypin, joka sai siitä lintuinfluenssarokotteesta silloin 2008, mitä tää oli. Niin se on ollut varmaan 2008, se on sika-influenssa. Olisiko se ollut se sika? Mä just mietin, sanoin, että onko se jompikumpi, mutta siitä rokotteesta sai 06, kato silloin oli, mä muistan, mä olin Intis, 06 oli lintuinfluenssa ja 08 oli sika. Olitko sä 06 Intissä? Joo, 06. Holy fuck! Mulla oli, mulla oli munakarat just tullut silloin itsellä. Se on kova vuosi oli silloin, mä muistan. Mutta siis pointtina mun juttuja kesken, että mä tunnen siis yhden kaverin, joka sai narkolepsia siitä, ja siis silloinhan sillä, että et sai nukahtamiskohtauksen kesken penkkisarja, että varmista kattua nyt näyttää. Sitten mulla oli tollasta, itsellä. Joo, siis mulla oli tollasta, mä nukahtelin vittu salilla, mutta kun uniapneakin voi olla oikeasti, se on ihan vitun paha, jos on niitä unikatkoksia ihan helvetisti. Mähän menin pari kertaa vittu, mä olin salilla, tiedätkö, treenaamassa. Mut kun mä nukuin niin vajaa yöunia, mä nukuin oikeastaan 4 tunnin yöunia, vittu. Se oli mun elämä oli yhdessä vaiheessa unilta ihan sairasta. Musta meni salillekin, mä kävin joku 5 kertaa viikossa salilla. Mä sarjan välissä, niin mä nukuin välillä vittu. Silleen, että kun salille ei ollut ketään, mä nukuin vähän aikaa. Mä otin jotkut 5-10 minuutin torpuksesta. Anabolisesti päivä on nyt kesken sarjaa vaan. Tehdään oliko pari penkkiä sarjaa, sit otetaan 10 minuutin päikkä, niin sit tehdään vinopenkkiä. Vittu, se oli ihan sairasta elämänvaihdetta, oikeesti, niin ei mitään tolkkuu. Mutta mä tiedän, siis mun viime kisakauden jälkeen, ja siinä oli toki monta tekijää, eli ylirasitustila, keho ihan tulehtunut treeneistä, lihakset väsyneet, rasvaprosentti, eli se mitä se tekee kaikille hormoneille, heikentyneet yöunet sun muut, stimulantit, eli hirveän määrä kofeiinia ympäri päivän, siihen päälle efedriini ja sitten klembuterolia ja joskus vähän venvanssia päälle vielä, niin kuin, että siellä on saanut koko ajan joku vähän niin kuin pitämässä hereillä ja okei, nyt mennään ja tein töitä ja treenasin ja ihan järkyttäviä määriä, niin sen kauden jälkeen, kun mä lopetin kisakauden siihen, niin mä en treenannut 16 päivään, mä vaan söin ja nukuin, ja vittu mä kasvoin muuten silloin, kun oli niin tiedätkö, hakattu keho, että mä olin 16 päivää vaan turposin, mä olin koko ajan silleen, että halusin mennä treenaa, hirveä määrä energiaa, kun syö kuin sika, mutta vittu kun lihakset vaan turpoo, ja mun voimatasot palautui niin ihan siellä dietillä oli ihan paskana, siinä mun voimataso oli 90% niin backiin, ihan vaan siellä mä nukuin ja söin, ja turposin vaan, mä en ikin kasvanut niin nopeasti. Mutta kun se on kisakaudella, sori kun keskeltä, mutta kun se on kisakaudella, se on niin vitun sairas se treenaaminen. Siis se oikeasti se menee, se menee ylirasitustilaa. Ja sitten kun se oikeasti se keho, kun saa kerrankin lepoa,
Niin totta vitussa siinä varmaan tapahtuu tietysti se efekti, että se vaan turpoo. Mut mä nukuin niin joku 14-16 tuntia päivässä. Et siis ihan vaan niinku, ja en tehnyt mitään, mä vaan nukun pystyn. Et se oli sitä, että mä aloin katsoa Lord of the Ringsia trilogia extended version, mulla on vieläkin netissä tossa kuvalla, niin mä aloin katsoa sitä ja mä katsoin niinku tunnin ja mä söin jotain vittu jauhelihaa, kanaa ja vähän suklaata päälle. Siinä mä nukahdin, kelaan takaisin mihin mä jäin, taas syön jotain takoja tai jotain, tiedätkö, jotain vähän niin kuin cheat meali, mutta se oli aina niin kuin proteiinissa 50 grammaa, tiedätkö, tuli about just semmoinen, että se oli kumminkin annos, mutta sitten siellä oli niin kuin suklaata, söin sun muuta, kun mä mietin, no, kun tässä nyt pitää kumminkin lihottaa itse takaisin, niin fuck it, pidetään hauskaa tässä touhussa. Niin se oli, se oli varmaan mun elämäni onnellisin aikaa, kun tiedätkö, niin sä vaan katsoit leffoja, söit suklaata ja nukuit ja kehityit, tiedätkö, sitten kävi injektoimassa vähän testua aina välillä, kun heräsi ja sitten takaisin nukkumaan, vittu. Ai, se oli ihan hauskaa aikaa, mutta siis joo, mä tiedän, että on ihan järkyttävää se, niin se väsymys, tiiätkö? Kun se vaan niin kuin, että mulla alkaa nyt ole sitä, että nytkin tänään mä mietin, että jos ei olisi ollut tätä podcastia, mä olisin nukkut päikkärit himaa, että mä olisin, mä nukun tässä pari tuntia näin, mutta ja hyvä vaan, että oli tämä podcast, mä pääsin töihin ja lähden tekemään ja näin, mulla on aika paljon kaikki uusia videoita. Mä vedin tänään päikkärit, ai, mä vedin jo. Onko toi energiajuoma vai bisse, mitä sä voit? Tämä on energiajuoma, en mä ajatellut vetää pisseä tässä lähetyksessä. On se random, äijä tulisi podcastissa ihan vitun kännissä vaan. Mä tein viime... No mut mietin Nyyssistä vittu, kun oltiin se visailu. Nyyssissä oli pienessä hiprakas kyllä. Mä tein viime podcastin ihan... No ei ollut darra, mut siis niin kun... Oli semmonen tilanne, että mä sit olin sillä, että okei, mä juon puoli pulloa viinaa ykkösellä, tiedät sä? Sitten aamulla heräsin, että ei vittu, mulla oli se vitun podcast, ja meillä on vähän riitaa muijan kanssa. Ja mä olin, että ei vittu, se mä vaan niin kun lähdin sen podcastin ja aloitin vaan se puhelu Tuomaksen kanssa. Mä vaan sanoin, että tämä on viimeinen asia, mitä mä halusin tehdä tämä podcastin, mutta no heipä, mitä tehdään tässä. Ei kukaan tajunnut sen, mutta mä olin ihan, tiedätkö, kun ne puhuu siinä podcastissa Pekka ja Tuomas, mulla vaan niin kun ei mitään ajatusta liiku päässä. Mä olin, että ei vittu, mitä tässä tapahtuu. Sä teit Tuomot siinä lähetyksessä, niin kuin mä muistan sen yhden lähetyksen. Vittu, kun mä olin ihan kuistin koko lähetyksessä. Jengi vaatii, että sä höpöttää siellä. Sitten mä olin silleen, että vittu, mikä rooli mulla on tästä? Mä en pääse juttelemaan ollenkaan. Mä katsoin, että vittu, kolme ihmistä, että se käy keskustelua. Meikäläinen on vaan tälleen näin. Vittu, ihan kun mun kameran kuva olisi jumitettu siihen yhteen paikkaan, että mä tälleen näin vaan. Ai vittu, mä mä laitoin ystävillekin viestiä, mä sanoin, että älkää katsoko sitä podcastia, siinä on vittu mulla mitään osa, eikä arpaa vittu. Montakaan podcastia me ollaan yhteensä tehty kahdesta, ja me ollaan tehty hurja määrä niitä kyllä. Mä laskin ne jossain vaiheessa, kun mä oon hakenut noihin näyttelijäjuttuihin. Ja sit sieltä tosi paljon kysytään. Laitoin se CV Original Cast jaksoi 12 takana. Sit me palkataan. Kyllä mä oon laittanut, tiedätkö, joissain noissa, tiedätkö, kun kysytään, että oot sä esiintynyt niin kuin sosiaalisessa mediassa missä, niin kyllä mä oon laittanut, jos on joku uusi podcast, varsinkin jos se on, tiedätkö, tosi hyvä, niin mä oon saattanut jonkun hyvän, tiedätkö, lähetyksen niin kuin laittaa linkin sinne. Sit mä oon laittanut esimerkiksi Mike ja mun jostain podcastista paikka, kun siellä kysytään, että oot sä esiintynyt. Niin se antaa, tiedätkö, lisää, tiedätkö, sitä näkyvyyttä, niin kuin, että ne katsoo silleen, että ahaa, että toi on ollut tollasiskin. Niin kuin. Et meikäläinenhän nyt näkyy, kyllä mä varmaan kerroinkin se sulle, niin meikäläinenhän näkyy tuossa tämän vuoden puolella Mäkkärin mainoksessa. Et kertonut? Enkä ole kertonut. Et? Joo, mä olin viime vuoden puolella kävi kuvauksessa ja näin siellä, mä oon yksi Mäkkärin jonottajista. Okei. Okay. Vittu, mä oon suora kuin GTA-asta revitty, vittu, se on ne putkimiehen asu vittu päällä, siis se on ihan kuin mä olisin pankki lähes ryöstää justi. Oliko se millainen se kokemus oli, niin kun mäkin olen ollut noissa muutamia kertoja ja kaiken näköisissä, niin se on siistiä nähdä semmoinen, tiedätkö, kun on niin ammattilaiscruiser takana, kun on isot kamerat ja valot ja semmoinen, ja mulla oli yksi hauska semmoinen niin kun tilanne, että mä olin niin kun toiseksi isommassa roolissa siinä sellaisessa näyttelyhommassa. Ja se, miten mua kohdeltiin siellä,
teet sä mulle omat maskeeraajat ja onko sun kaikki haluat, meillä on tuolla sämpylöitä haluat, mä tuon sulle ruokaa ja semmoista, että mä istuin vaan siinä, tiedätkö, ja mua kohdeltiin kuin pientä prinsessaa. Se oli se, se on parasta, se on parasta oikeasti. Silloin, kun noihin, mä en enää hae noihin avustajajuttuihin, kun noi on ihan suoraan sanottuna kaikille teille, jotka niinku katsotte tätä lähetystä ja mietitte johonkin avustajan rooliin ja hakemista, niin älkää vittu hakeko niihin. Hakeeko kerran? Minkä kerran? Te näette sen. Kerran kannattaa käydä, mutta se, että sä käyt koko aika jatkuvasti, niin me pitää vaan sun avustajana. Ei se välttämättä avaa. Ellei sä sit oikeasti ole sellainen persona, että sä oikeasti käyt sen kerran. Ja sä oikeasti tuot ittees ihan helvetisti esille siellä backstageille kaikkea, että ne huomaa sut silleen, että aah, tosta voisi olla ehkä johonkin muuhunkin. Ja mun mielestä niin kaikista noista näyttelijöistä kaikista, niin mulle semmoinen esikuvallinen hyvä esimerkki on kyllä Arnold Schwarzenegger, että se on kyllä vittu, se on tuonut itteensä, se on työntänyt itteensä aina, tiedätkö, kaikkeen niin kuin väkisin, tiedätkö, silleen, niin, että kun on sanottu, joo, ei susta ole tuohon, sanottu, vittu, mustahan muuten on, tiedätkö, Arskalla oli mun mielestä se ihan törkeä hyvä sen tyyli. Arnoldi oli niin kuin, se päättää jotain, se tulee onnistua siinä, että niin, se vaan tulee siinä, elikkä preservation, dedication, se on mun pitkäjänteisyys, se, niin kuin mä teen ton. Ja kaikkia against all the odds, kaikkia niin kuin tämmöisiä vastaan, niin kuin, että eihän se puhuisi vittu englantisää ja niin kuin ihan oikeasti tee silleen, että mun englanti on parempaa kuin se. Niin kuin, että, vähän sellainen, että se ei ollut mitään, se oli niin erinäköinen. Silloin, siihen aikaan hän ei ollut lihaksikkaat näyttelijät. Ei se ollut juttu, että sä oot lihaksikas näyttelijä. Nykyään sun pitää olla lihaksikas, sä oot action tyyppi. Koska Arnold Schwarzenegger ja Sylvester Stallone, niiden, siitähän se lähti. Mut niinku, kaikki sanoi, että susta ei voi tulla. Ei. Sitten se vaan meni ja teki. Se on sillain niin kuin uskomaton. Se on. Ja se oli hieno, mitä se siinä Pumping Iron leffassa sanoi. Että se haluaa olla kuin joku Jeesus, joka muistaa vielä tuhannenkin vuoden jälkeen, tiedät sä, niin kuin, aika hyvän maineen, se on kyllä itselleen. Se on jättänyt kyllä niin kuin tänne historiaa ihan helvetin hyvän jäljen. Ja vielä sen verran, että se ei ollut vaadittu, että musta tuli leffastara, ei. Hänestä tuli eniten palkattuin leffastara, sehän niin kuin box office meni ihan huippuun sun muuta, että se meni sen jälkeen ykköseksi, se oli sielläkin niin kuin olympiassa niin kuin tavallaan, että se on niin kuin maailmanmestari tossa, ja sitten tuli maailman parhaimpi näyttelijä, tai ei maailman paras, mutta maailman palkatuimpia tämmöisiä eniten katseluita, että se niin kuin. No, arvaa paljon se sai siitä Terminator 3, jos mä nyt ihan väärin muistan sitä summaa, kun mä luin hiljattain, niin sehän on historiassa yksi merkittävämmin niin kuin tienatuista tuollaisista leffoista, että lippuluukun tienattiin ihan vitusti, niin Arska veti siitä roolista, se veti 3 miltsiä. Ja sitten se onnistui vielä puhumaan itselleen tuotannosta, silleen, että se sai tuotannosta, se oli, saiko se sieltä, oliko se prosentin niistä tuloista, tuotannon tuloista, mitä se leffa tuottaa. Että se onnistui sieltäkin niinku ylipuhua vielä itselleen, että se tuotto on sieltä niinku, se leffatuotosta, että se sai sen palkan siitä näyttelemisestä plus vielä se sai tuotannosta, tiedätkö sen. Mä googletan tässä. Se oli jotain, mä en ihan tarkkaa summaa, mä en ole varma, muistaakseni se oli jotain 3 miltsiä. Eikö, tässä on 30 miljoonaa. 30 miljoonaa, mut siis saiko se itse siitä 30 miljoonaa? Vai tuottiko se leffa 30 miljoonaa, kun muistaakseni itse sai siitä 3 miljoonaa. Ei, kun kuuntelet tätä. Vittu, missä mä just luin sen. Siis hetkonen. Ootas, mä luen tässä. Lukeeko tässä just, että 187 miljoonaa budjetti. Ja 30 minuutin palkkaa Schwarzeneggerille, joo. Ei vittu. No. Ja se oli se payoff, niin kuin se, että jos on saanut siitä sitten box officeista vielä jotain. Box office lukee 433,4 miljoonaa. Joo. Mut 30 miltsiä se sai siitä ainakin. Niin, kuin. Niin. Ei paha. Pari kuukauden liiksa.
Mut mun mielestä se olisi saatu jättää siihen kolmoseen. Mun mielestä ne on niin vittu yliampunut nyt noi Terminaattorit. Niinku siis kyllä mä tykkäsin siitä viimeisestäkin, siitä Genesiksestä, mikä tehtiin, mutta mut se tarina alkaa mun mielestä ampua jo vittu yli. Kyllä robotti alkaa olemaan, että se vanhenee ja elää jotain ihmisen elämää. Ja tottu juo siellä jossain mökillä jotain koronakaljaa ja se totuttelee siihen ihmisen niinku perusarkeen ja tällainen. Niin se oli jotenkin se vähän yliampu mun mielestä siinä leffassa. Joo, se oli se, mun mielestä se oli se kaikista niinku luonnottomia ja epätodellisen kohta siinä, että miten robotti nyt voi olla sitä. Tohon mä en usko, mutta siihen kaikki niihin muihin juttuihin siinä leffassa, on ihan selkeästi voi hyppää tuolta kerrostalosta alas ja ei satu mitään. Ja... Mutta Ei, siis kyllä siinä ampui ihan vitusti yli. Ja sitten se, että kun se oikeasti kun miettii, että kun se oli niinku periaatteessa siinä leffassa ja vittu tapet. Sitten se tulee sieltä jostain silleen, se on vielä hengissä siellä. Niin se ampui niin vitu yli se leffa, että ei niin kuin mitään raja. Mutta mä tykkäsin siitä, mikä se on se Linda Hamilton, se on se alkuperäinen näyttelijä, mikä on ykkösessä ja kakkosessa. Niin mä tykkäsin sen roolista ihan vitusti. Ja sitten se, mikä oli se rinnakkaisnäyttelijä, se Mimmi, mikä oli joku vitu tällainen hybridi-ihminen. Niin no, mä tykkäsin niitten molempien roolista. Ne oli jotenkin, mä en tiedä, ne kolahti ihan helvetin hyvin. Niin kun, ja sit niitten ne ynnäs tosi hyvin yhteisen Linda Hamiltonin kanssa. Nyt tuli noista leffoista näistä puheena olla, niin Supernaturalhan jatkuu. Näin, niin jatkuu. Fucking great. Mut ootko sä kattunut sitä Soldier Boy? Onko se sarja vai mikä se on? Se on Jensen Ackles. Sä meinaat sitä The Boys-sarjaa. No, mä en, sen sarjan nimi on The Boys On. Olen katsonut kaikki kaudet. Tänä vuonna tulee vissiinkin, mä en tiedä tuleeko se nyt tämän kuun lopussa vai tuleeko se ensi kuun alussa. Vai onko se sitten niin yleensä se on maaliskuun paikkeilla tullut. Mutta joka tapauksessa niin tulee neloskausi. Mä oon odottanut, kun kuuta nousee, vaan mä dikkaan ihan vitusti. Ja Chen Wei on sitten siihen The Boys-sarjan spin-offi. Et jos sä et ole nähnyt The Boys-sarjaa ollenkaan, et sä et ole kattonut vielä, niin kato eka The Boysin kaikki ne kaudet, ja sit sen jälkeen kato Gen V, se neloskausi jatkuu suoraan sit Gen V-sarjasta. Ja se on ihan vitu hyvä kanssa, se spin-offi-sarja. Tää on vähän sama kuin yrittää selittää jollekin, miten Star Warsit menee, tiedätkö? Sä odotat sit kolmosesta, silleen, että eikö mä aloitan ykkönen, eikö aloitat kolmosesta? Joo. Ei, mä en tiennyt kun mä luin nyt, kun ne julkaisi, että on tulossa se neloskausi The Boysista, niin sit siellä luki vaan, että neloskausi jatkuu suoraan Gen Weistä. Mä olin silleen, että no vittu, onneksi mä katoin Gen Wein, koska se tuli ihan perseesti, että sä aloittaa tsiikaa sitä, niin kuin neloskautta. Onko se kattomisen niin arvoinen sarja? Kannattaako mun katsoa? Siis ihan vitun hyvä. Siis aivan mieletön vittu mättö. Siinä räjähtää päitä vittu ja kaikkea. Siellä on oikeasti yhden tyypin tulee vittu niin jäätävä erektio, että se muna räjähtää sinne leffas vittu. Siinä on siis vittu kaikkea, tiedätkö, yliampuva. Yksi tyyppi menee yhden tyypin anuksesta sisään sinne, niin ja siinä on ihan sairaita juttuja. Ja siinä tulee neloskaudessa tulee. Jotenkin tuon äskeisen jälkeen mulla ei tullut sellaista fiilistä, että mä enää halusin katsoa tota. Mä kuuntelin tota, mä sen, no joo. Ei, mutta kun mä oon niin kuin ihmisenä vittu, mulla on niin sairas mieli muutenkin, niin mutta siis toi neloskaudesta mä luin justi, että neloskaudelle on onnistuttu oikeasti saamaan, että ne ihmetteli, että se on mennyt tuotantoyhtiöltä TV:ltä läpi, niin siinä on kuulemma joku siinä neloskaudessa joku yksi sairaimmista semmoisista niin kuin seksiin viittaavista kohtauksista, että sitä ihmetellään, että se on niin kuin oikeasti, niin kuin, että sitä ei ole leikattu pois. Onko sä nähnyt tämän kohtauksen siis? En ole nähnyt, mä vaan luin siitä, että se tulee nyt olemaan tuolla uudella kaudella, että se on joku ihan vitu sairas kohtaus. Toikin muuten jännä, että niin kuin joku South Park, nehän saa tehdä mitä vaan nykyään, koska se on South Park, tiedätkö? Ne kaikki muut säännöt ja rajoitukset koskee kaikkia muita, mutta se South Park on niin kuin jotenkin nostanut niiden omaa rimaa koko ajan siellä pikkuhiljaa ylemmässä, niin saa niin kuin vaan vittu dissaa ja haukkus ketä tahansa. Ja... Niin, mutta mä huomasin Simpsoneistakin, että Simpsonitkin on mennyt niin kuin
ne on alkanut nyt Simpsoneissakin, niin ne on alkanut suomentaa niitä tekstityksiä silleen, että se oikeasti on kirosanoja ihan sikana ja kaikkea. Jatkuuko Simpsonit vieläkin? Tehdäänkö niitä vielä? Joo, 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 jatkuu. Joo, joo. Ne on ihan uusia kausia, mitä tulee sieltä Star-kanavalta, se on, mikä on Suomessa on se Star-kanava, ja mä en tiedä, onko se sitten, onko se vähän niin kuin sama kuin Paramount, se Pictures, se tota niin, kanavapalvelu. Niin, se on kyllä. Mä itse katsoin siis lapsena tosi paljon Simpsonit, mulla on mitähän niitä tekat 20 kautta vai mitä niitä nyt oli, niin moneen kertaan nähty läpi. Joo. Kyllä lapsena, että on ollut hauska, mä tykännyt, se on ollut niinku aika OG sellainen. On, on. Mä oon satunnaisia jaksoja. Enemmän mä voin sanoa suoraan, että mä oon niinku, mä oon ihan skidista asti, mä voin sanoa, että mä oon niinku tätä kansaa, niinku, mä oon ihan vittu hullu prätkähiiri Turtles fani, vittu se siitä, se on niinku. Mun ne on enemmän lastenohjelmia, niinku, Simpsonit jakso kattoo vielä niinku, niin kuin teini, miksi mä nyt tekin jaksaisin? Niitä jaksaakin, niitä jaksaakin. Ja kyllä mä sanon, että kyllä mä, no mä en tiedä, en mä tiedä vittu pystyisikö, turtleseet mä, jotain, no, vittu jos niitä jenkkiturtleseet näkisi, niitä tiedätkö, missä niillä turtleseilla oli silmät ihan valkoiset, ne 80-90-luvulla, ne oli, tuli Cartoon Networkilta, ne on tullut, äijä on ollut silloin, mä en tiedä, sä oot ollut varmaan silloin Fajas Kivespusseissa vielä, mä vähän veikkaan, sori, sanon tälle. Mutta siis mä muistan, kun mä olin mun vanhimman serkun luona silloin, ja sit se laittoi mulle, että mä olin nähnyt niitä Suomen, niitä vittu palikkaturtleseja, että niitä, missä oikeasti, no vittu, ne on niin paskasti tehty oikeasti, se on siihen aikaan ollut, tiedätkö, meille skidelle se, mutta tiedätkö, kun se näytti Cartoon Network, että se laittoi pyöriin mulle turtlesit, sit mä olin silleen, onko tämä Turtlesit? Se oli sellaisia hahmoja, mitä tiedätkö, sä et nähnyt Suomen TV:ssä. Turtlesilla oli ihan vitivalkoiset, tiedätkö, ne silmät jo siihen aikaan, ettei näkynyt niin kuin noita muttuaisia ollenkaan. Ja, siis se oli ihan sikamakeasti kuvitettu, mä muistan vielä. Niitä jos näkisi, niin mä veikkaan, että niitä voisi katsoa, mutta en mä tiedä, kun mä muistan vittu aikuisia, oli jotain vittu muumeakin tullut katsottu. Mitä vittu mä oon pystynyt? Me katsottiin Katuhaita, se ykkösjakso joskus niin kuin 2 vuotta sitten, 3 vuotta sitten, jossa, ja oltiin siis paukuissa siis, että se oli vielä sellainen kuin kevennetyssä olotilassa, niin kyllä se oli sen yhden jakson jälkeen aika paha päänsärkyä kyllä siinä vaiheessa, että se, niin kuin se animaatio, se kaikki mitä se on. Mun nykyään kun katsoo jotain animoituisjuttuja, ne on tosi hienosti tehty, niin kuin todella hienosti, että niin kuin magee. Tai esimerkiksi se Leijonakuningas, se, miten mä sanon tämän, ei näytelty, vaan se niin animoitu uudestaan. Vittu, se oli hienosti tehty. Sitten tulee nyt tänä vuonna tulee Mufasa, kertoo Mufasan tarina. Mufasan tarina ei ole piirrettynäkään ollut ikinä. Eli se kertoo sen Simba-isän tarina. Holy fuck. Joo, se tehdään samalla tekniikalla kuin se Leijonakuningas. Ai vittu, pakko mennä katsoa leffoihin. Joo, se on pakko kyllä kans nähdä. Me käytiin itse asiassa katsoa elokuvissa just toi Aguaman 2. Mulla oli oliko se hyvä? Siis siitä jengi haukkui, että se on ihan paska se 2. Ei se mun mielestä paska. Ihan täyttä actionia. Siis ehkä siinä okei, okay, mä sanon tän. Mä en ollut leffossa pariin, tai ainakaan vuoteen. Mä tykkään leffossa käydä. Ja kun me muutettiin, että mä en ollut käytössä. Mä vaan niin reissattiin, pidettiin date night, mentiin katsoa leffaa ja otin pienet popparit siihen tälleen ja kun oli dietillä, niin mä olisin aika hyvällä. Ja sitten vaan 2 tuntia vaan töistä pois. Kato, jos mä katsoin himassa leffaa, niin mä saatan ottaa puhelimen ja aika räplää vastaan valmennettavilla sun muuta. Mutta kun mä leffassa, mä imeilyin sen eri tavalla ja se, niin se tilanne oli siis magea. Kyllä mä koko 2 tuntia jaksoin siinä istuukin, se oli 2 tunnin leffa ja mellu tykkäsi tosi paljon eikä tullut semmoinen, oh hei jaksa leffa mennä vähän aikaa, koska jos mä saat huono leffakokemuksen ja jaksa mennä hetken leffa, niin kun mä kävin katsoa se uuden Batmanin, missä on se Robert Pattinson vai mikä se vitun runkkari nyt onkaan, niin se oli ihan hirveä, se oli mun, mä en pystynyt katsoa, me lähdettiin kesken leffan pois. Se oli ihan paska. Sitten mä jaksin moneen kuukautta edes mennä leffaan, mutta kyllä niin kuin, mä tykkäsin Aguamanista ja nyt olisi semmoinen fiilis, että olisi kiva taas mennä katsomaan leffaa, tiedätkö, niin kuin leffa-ilta pitää sillä lailla. Että. Mutta sä tykkäät Batmanista vissiin? Juu, joo, todellakin. Joo. Oot sä nähnyt uusimman Flashin? Mm-mm. Kato. Vittu, se on oikeasti siis se uusi Flash-leffa, se on ihan törky hyvä. Mä en nähnyt yhtäkään, pitääkö mun katsoa kaikki aluksi? Ei, mä en ole itsekään nähnyt, mä katsoin sen, koska mä halusin sen ihan poikkeussyistä nähdä,
koska se Flash menee ajassa taaksepäin. Se menee sinne aikaan, missä on Michael Keatoni Batmanina. Se, tiedätkö, se vittu oikein vanha kunnon Batman, se, tiedätkö, missä on kakkosessa siis on kissana. Meneekö se nyt sinne, missä ne näyttelee kuvaa sitä, vai miten se niin kuin liittyy? Ei vaan, siis se menee sinne Batmanin Gotham City, sinne missä se on niin kuin, se menee nykyajassa, se menee hakemaan sen tyypin niin kuin apua, että se on niin kuin, se on ihan vanhettunut, sillä on partaa ja kaikkea, ja vittu, se sanoo, että se tarvii sen apua, ja siis se on ihan sikahyvä. Siis, ja sitten siinä näkyy muitakin Batmaneita, siinä näkyy oikeasti niitä, mitä me ollaan tietysti skidinä katsottu, niitä Batmaneita, siinä vilahtaa kaikki vanhat, tietysti kunnon Batmanit. Siis vittu, se oli ihan, kun mä oon ihan Batman-fani ollut ihan skidista asti, sitten kun mä näin, tietysti, kun tuli se mainos sit Flashista, siinä näkyy Michael Keaton, niin mä oon monta kertaa puhunut, että vittu on siisti, kun se tekisi jostain poikkeuksista paluun, niin sitten tuli se Flashille, että Flashiin palaa Michael Keatonin Batmanina, sitten mä oon silleen, että oo vittu, toi mä haluan mennä katsoa leffoja, mutta en mä sitten ikinä mennyt katsoa leffoja, niin mä katsoin sitten se himasta, niin se oli ihan sika hyvä. Mä annan silleen ihan suoraan, siis se on ihan... Flashihan ampuu ihan vitusti yli, kun se on sitä ajassa pomppimista ja kaikkea. Mutta siis, kyllä mä tykkäsin, kyllä mä annan sille ihan kympin suoraan, siis se oli tosi hyvä. Okei, nyt on mä kirjoitin Upcoming Movies 2024. Oh, tää on ihan parasta, okei. Ykkönen, Deadpool 3. Metkö katto leffa? Ei, mä oon käynyt kaikki kattoo leffas vittu. Sama. Ja se on verinne mun broidinkaan, me käydään aina kattoo yhdessä noin, ja me ollaan sovittu, että me mennään kattoo se uusinkin. Siis hetkinen, tässä on Wolverine. Mm-hmm. Oh shit. Oi muuten, se Wolverinein leffa oli muuten raaka, muistat sen? Se... Siitkin tulee nyt kakkonen ilmeisesti. Okei. Okay. Vielä. Se tekee vielä. Ja se oli raaka, mä tykkäsin siitä, mutta ne tekee nyt ilmeisesti, mä en tiedä tuleeko siinkin sit vilahtaa Deadpooli siinä leffassa itsessään. Mutta siinä mä en tiedä, tiesit sä, että siinä Wolverine, mikä on tehty 2009, se Hugh Jackmanin The Original, mikä Wolverine vai mikä se on, niin siinähän on Ryan Reynolds Deadpoolina, niin mutta se on ihmismuodossa. Silloin mä en tiennyt sitä niin kuin ollenkaan, kun mä sen katsoin. Mä likkaan siitä, mutta se oli hyvä, kun mä luin siitä sen roolihahmosta. Se sanoi, että vittu, että oikeasti munat hikoo siinä puvussa ihan vitusti. Se sanoi suoraan, se sanoi, vittu, pallit on ihan hies koko aika. Se sanoi, että sitten kun sen puvu ottaa pois, niin se puku haisee ihan hirveelle. Joo, itse asiassa tosta tuli mieleen, ja nytten, niin Gladiator 2 on tulossa kanssa. Ja ne sanoi tuota samaa, että kuvaukset oli ihan helvetilliset, että ilmeisesti ne taistelukohtaukset, kuumuus ja se, että paljon ne joutui tehdä siellä, että se oli niinku ihan tuskaa saada se purkkin. Että niin kuin... Siinä leffassa on muuten yksi paha, sori kun keskeltä, mutta siinä leffassa mä muistan joku kertoi. Mä en ole ikinä kattonut Gladiatoria. Kaikki on sanonut mulle, että Tuomo, mitä vittua. Gladiatori, mä muistan vaan sen, että kun mä tykkään niinku... seurata leffojen ohjaamista ja kaikkea tälleen näin ja moki, niin Gladiatoreista mä muistan sen, että siinä on käynyt semmoinen paha moka, että siellä näkyy taivaalla yhdessä kohtauksessa, näkyy kun on toi suihkari mennyt, tietysti siellä taivaalla. Joo. Siinä on muuten yksi maailman kauneimpia kappaleita, se We Are Free, niin se on kyllä niin kuin semmoiset kylmät vedet aina. Se on, mä muutenkin tykkään, jos, siis tuleeko niinku Russell Crowe näyttelee siinä kakkosessa pääosassa? I think so, odotas nyt. Vittu, se saa kyllä laihduttaa aika huolella. Mä mietin saman kanssa. Se on aika tukevas kunnossa. Hold on. Ei tässä näkään lue. Gladiator 2. Stars, ei. Tässä lukee Connie Nielsen, Pedro Pascal, Paul Mescal. Niin. Denzel Washington. Okei. Okay. Mä dikkaan Denzelistä ihan vitusti. Ei joo, se on jotain eri tyyppejä. Mut joo, sitten
seuraava elokuva. Planet of the Apes. Ootko kattonut mitä niitä? Joo, siis mulla on Planet of the Apesista, niin mulla on mulla on se kakkososa jäi kesken, mun pitäisi se katsoa ja kolmonen vielä niinku. Mä oon digannut niistä leffoista ihan helvetisti. Mä yhden leffan sano vaan. Niin olen sitä sanomassa, että ne tuo oikeasti tosi hyvin esille sen, että miten oikeasti. Mä en tiedä, onko se ihan urbaani legendaa, kun yhdessä American Horror Storyssahan yhdessä jaksossa kerrottiin, kun kuvauksessahan se yksi apina, joka näytteli, niin sehän sekos vittu, sehän tappoi ne kuvausryhmä ja kaikki vittu, sehän flippasi ihan. Et noitahan on vissiin oikeastikin tapahtunut noita, että joku simpanssi, että flippaa ihan totaaliin. Tiedätkö, kun ne on, niillä on se, niiden mieli on niin kuin tosi nopeasti kehittyvä, kun hän oppii viittoman kielet kaikki. Niin mun mielestä se Planet of Apes, niin se on oikeasti se on niin helvetin hyvä siitä, että siinä tuodaan esille sitä, että miten oikeasti apina voi niin kuin oikeasti kehittyä. Mä katson jonkun niistä, kun mä muistan, oliko se nyt kolmonen vai mikä, mutta kun mä katsoin joskus leffassa, niin se oli niin hyvä, että se oli koskettava ja se oikein meni tunteisiin jopa omalla tavalla. Ja tuli sen surullinen olo, että ei halunnut katsoa enää sit sen jälkeen niin sitä seuraavaa, kun muisti millainen olo siitä edellisestä tuli. Että se oli niin hyvin tehty, että se niin meni tunteisiin, jos näin voi sanoa, tiedätkö? Joo, joo. Sä oot varmaan kattonut sit se ykkösen justiin. Mäkin dikkasin ei se oli ykkönen, ei se oli ykkönen mun mielestä. Ei, se oli. Mä voidaan katsoa. Siinä kolmosessahan on jossain viidakossa ilmeisesti jo. Että se on niinku se maailma on tuhoutunut niin vitusti. Et. Katsotaan, mitä tästä löytyy. Mikähän se niistä oli. Ei, kun tämähän, no ykkönen, tämähän on taistelu. Apinoiden parlaan, että ykkönen on 7-3 vuodelta tyyliin. Niin on siis ihan alkuperäistä, mutta nämä uudemmathan on. Uusimmissahan on, mä en muista miltä vuodelta se on, mutta Mark Wahlberghan näyttelee siinä yhdessä. No shit. En kyllä tiennyt tota. Ootahan. Olisiko se ollut tämä Rise of the Planet of the Apes? Joo. Varmaan se. Eli ne on niitä uudempia just. No näitä mä meinasin. 2014 tehty 2017. Vai olisiko se jopa ollut tämä War of the Planet? En muista, mutta joo, ne oli niin surullisia. Että tota. En edes muista, miten se meni tarkalleen, mutta tota, varmaan voisi katsoa niitäkin. Tässä oli hauskoja leffa-ideoita kyllä. Taas löytää. Seuraava. Lord of the Rings, The War of Ronin. En mä vittu tiedä. The untold story behind Helm's Deep, hundreds of years before the fateful war, telling the life of blood-soaked times of its founder Helm Hammerhald, the king of Rohan. Elikkä tää on ilmeisesti ennen. Ja tää on varmaan vaan sitä jotain vittu lorea niin kuin expected December 13, 2024, eikä kannata ainakaan hengitystä pidätellä, toi varmasti viivästyy sitäkin. Elikkä ei välttämättä tulosia heti. Täällä on joku, oh shit, uusi Joker. Aa, vittu mä dikkasin sit, mä odotan sitä, siinä katot tulee, siinä kakkosessa tulee Harley Quinn ja näyttelee. Sama näyttelijä tässä. Sama näyttelijä ja sitten Harley Quinnina näyttelee toi Lady Gaga. Oo, nice. Joo. Kuulostaa aika hyvälle. Okei, toi oikein. Mitä, katsoit sä teininä ollenkaan noita Highlandereita? Highlander. Sehän kertoo niinku se kuolemattomasta äijästä, mikä joutuu niinku ajasta tulee aina joku, niinku tai sitten joku on elänyt tosi pitkään ja sitten se on aina tulee vahvemmaksi Highlanderiksi, kun se tappaa sen niin kuin vanhemman Highlanderin. Se joutuu poikkasta aina pään siltä ja sitten siihen tulee siihen miakkaan. Mä en muista, tuleeko siihen miakkaan jotain niin kuin voimaa entisestään. Onko tämä siis elokuvia vai sarja? Elokuvia. Ne, niissä vanhemmissa näytteli Sean Connerkin, näytteli siinä oliko se kakkosessa. Ja Christopher Lambert oli ne niin kuin pääosanäyttelijä. Mutta nyt kun on tehty näitä. Mitkä nämä nyt on nämä, mikä tämä on nämä vittu Netflixissäkin, kun on se Noita-sarja, The Witcher. Mm-hmm. Niin tämä Witcher-näyttelijä, tämä joka näyttelee teräsmiestä, onko se Henry Sivaal vai mikä se, Henry. Niin se tulee olemaan, joo se, siis se tulee olemaan nyt uusi Highlanderi. Mä odotan ihan vittu, mä dikkaan siitä näyttelijästä ihan helvetisti, se mä odotan ihan sikaraa. Oh. Silloin oli mun mielestä, silloin oli helvetin hyvä rooli tuossa. Olisikohan se ollut
oliko se missä sinne Basepul 4 vai 5, kun se näytteli sellaista agenttia siinä, mutta sitten se olikin niin kuin pahis, niin se oli sellaista vittu kunnon, sellaista satanan putkiviikset, semmoiset merimursuviikset, ja se oli ihan vittu, se mä likkasin sitä roolista, se oli niin nilkki siinä, mutta siellä oli ihan törkeä hyvä rooli. Se oli hyvä, kun se antoi turpaa sille Tom Cruiselle siellä jossain vessassa hakkas vittu sitä siellä. Se on ihan helvetin hyvä. Seuraava elokuva. Furiosa. Tässä on hetken, onko tämä niin kuin... Mad Max. Ja tässä on toi... Eikö mun mielestä... Ei, Chris Hemsworth. Mutta siinä on Tom Hardykin vielä. Tom Hardy on siinä vielä. On. No ei aika isossa roolissa. Joo. Pikkuroolissa. Sitten siinä on, toi Charlie, se T-Raw näyttelee mun mielestä siinäkin. Nope. Eikö? No ei ainakaan tässä esittelyssä lue. Okay. Voi olla sitten jossain pikkuroolissa kanssa, en tiedä. Mutta joo, se voi olla hyvä. Despicable Me. Ilkimys. Mikä se on se? Itseilkimys. Itseilkimys. Mä en ole kattonut niitä kakkosen jälkeen, eikö se on vai kolmosen jälkeen? Sama, mäkin olen vaan kakkosen nähnyt. Ei vittu, ei no jatko, no piirrettyjä jatko-osat on ihan vittu. Ainut mitä mun on pakko aina katsoa, ihan sama vittu, vaikka niitä tulisi 7, niin Toy Story. Mä oon niin Toy Story-fani, mä ei kiinnosta, vaikka ne vittu lelut menisi mihin uuteen perheeseen, niin mä en kiinnosta yhtä. Mun mielestä Woody ja Buzz Light, mä sanon itse aina Buzz Light here, mä sanon Buzz Light beer, niin... No oikeasti ne on niin parhaat hahmot mun mielestä. Toy Story 1 taisi olla ensimmäinen elokuva, joka on täysin tietokoneella tehty. Okei. Okay. Se oli ensimmäinen elokuva myös, jonka mä tulin mennä katsomaan elokuvateatteriin. Mäkin olen käynyt katsoa elokuvaa. Mutta se oli mun eka elokuvakokemus. Okei. Okay. Mä kävin katsoa yksin sen. Mieti. Kovis. Mieti. Vittu, mä oon ollut Kelan, mä oon ollut 6-vuotias. Mun mutsi meni shoppailemaan ja vittu, se vei mut leffaan. Äiti menekään vaan Anttilassa, sä olet mennä katsoa. Et oo ollut 6-vuotias, haista vittu, nyt Tuomo puhuu paskaa. 7. 7 mä täytin sinä 1, 2. Se on 94. Tykkönen on 94. 94 tai 95. 95. Se oli ensimmäinen kokonaan tietokoneella tehty, täyspitkä, kyllä, joo. 95. Mä olin 7 silloin, mä täytin just 8. Koska mä oon sitten ollut niinku, mä oon 93, niin mä oon varmaan käynyt katsoa se 96, ehkä jopa 97, koska leffat saattoi pyörivän pidempään silloin. Valehtelet kumminkin, olit siellä 3-vuotiaana vittu, yksin. No siis kun mä olin, siis mahdollisesti, siis, koska mä muistan sen leffa, sä muistan niin tarkkaan sen leffateatterin, sen kaiken niin kuin se, että Timo, nyt istut rauhassa tässä penkillä. Äiti ja isi menee nyt syömään tuohon lähiravintolaan. No ja aina kun mun faija kävi Alkossa, niin faija jätti meidät lapset autoon ja sanoi, että isi käy tuossa apteekissa pikaisesti. Missä kohti te tajusitte, että se käy oikeasti alkoon? Mutta tiedätkö, mitä mä tajusin yhdessä vaiheessa? Joskus kun me soitin aina faijalle, tiedätkö, isi, mä haluan sitä ja mä haluan tätä, tiedätkö? Niin sitten faija joskus aina sanoi sille, että hei, mä puhun nyt, että mulla tulee asiakas, mun pitää mennä. Ja sitten se laittoi luurikin, että isi on töissä. Mutta sitten joskus, kun mä olin joku 13-14-vuotias, niin mä olin faijan kanssa autossa, ja mun pikkusista, kun soitti silleen, ja sit faija vaan sanoi, mulla tulee asiakas, nyt mun pitää mennä. Se on vaan katosi niinku, dude! Kaikki ne asiakkaat, mä luulin, että ei ole oikeasti töissä, mutta sä oot vittu jossain ihan muualla saatana. Et vaan jaksanut kuunnella meidän kitinää. Helvetti. Godzilla ja Kongi. Ootsä kattonut noita King Kongi? Ei kolahda vittu, ei. Mun mielestä se ykkönen oli ihan ok. Mä yritin sitä kakkosta King Kongia, sit teki sinne vielä kolmosenkin. Ei, en oo kattonut, ei pysty. Godzillat mun mielestä
Mun mielestä se kotsilla, mikä tehtiin silloin, kun me ollaan oltu skidejä, onko se 97 vai 98 tehty, se missä se iskee sinne niin kuin jenkkeihin. Se oli oikeasti ihan helvetin hyvin tehty siihen aikaan. Se on ainut oikeasti semmoinen kotsilla, mistä mä tykkäsin. Muistatko sellaista elokuvaa, kun tuli hienosti tehty Godzilla, niin oli tehty semmoinen elokuva, joka oli vähän niin kuin kuvattu sillain, että joku tyyppi kuvaa niin kuin videokameralla, sellaisella vanhalla videokameralla, tai, ja sitten tulee joku avaruusolento, tuli joku jättiläislisko tai tämmöinen, tai niitä oli pieniäkin ja kaikkea semmoinen. Niin kuin... Cloverfield. Just tämä, Cloverfield. Loista. Se oli mun mielestä hieno, mä tykkäsin tosi paljon siitä. Se oli siitä hyvä, koska siinä ei niin kuin oikeasti, se pidettiin koko ajan jännityksessä siinä, että sitä ei oikeastaan missään kohti kunnolla näytetty sitä, niin kuin, että minkä näköinen se on. Joo, ja siinä oli jännitys, oli niin erilainen se, kun sä katsot vähän siinä mukana siinä, sitten kamera heiluu ja näkyy välillä vaan kuvaa jalkoja ja sitten taas jatkuu. Niin kuin, se oli niin semmoinen niin ainutlaatuinen ja intensiivinen ja yhtä kiva engi kuolee siihen kaikkea. Se oli tosi, mä tykkäsin tosi, tosi hyvin tehty. Oli, oli. Toi... Mitä mun on pakko kysyä sulta, että sä oot varmaan nähnyt vanhan ton Mel Gibsonin Braveheart. Juu. Oot sä samaa mieltä, että se pitäisi uudelleen filmatisoida ja olla ihan helvetin hyvällä näyttelijällä? No kun mä oon tässä pitkän aikaa ollut sillä, että olisi kiva katsoa se uudestaan. Ja mä oon kattonut sitä tossa, mutta se oli pitkä. Ei se on kolme tuntia. Ei vittu jaksa. Kyllä siellä pitää olla lohikärmettä tai jotain kääpyötä, että meitä jaksa katsoa kolmen tuntia. Mutta ootko sä kattonut sen Matthew McConaugheyin ja ketäs vittu siinä on se toinen näyttö? Inception vai? Ei, se on 99 vuonna tehty. Se on ihan vitun makeasti tehty lohikärmen leffa. Se on ensimmäisiä lohikärmen leffoja, mihin panostettiin ihan saatanasti. Siinä on kaksi niinku kaverusta, siinä on Matthew McConaughey ja sitten mä en muista, ketä se toinen näyttelijä on, se rinnakkaisnäyttelijä, niin ne niin kuin taistelee sitä lohikärmettä vastaan. Dragon movie. Semmoinen kuin Reign of Fire, Tulen valtakunta 22. Kristen Bale. Ei kun joo, 2002. Kristen Bale on vissi ollut director. Gerard Butlerkin on ollut tässä. Okei. Okay. Reign of Fire. Okei, okay, tää voisi olla vaikuttaa hyvälle. Onko se niinku Gerard Butlerkin ollut siinä leffassa? Joo. No. Ei vittu, no pakko tsiika. Tota mä meinaan dikkaan Gerard Butlerista ihan helvetisti. Minkä takia Gerald Butler ja sitten tämä toinen näyttelijä näyttää tähän samalle. Sanoisin, että se nimi. Missä on näytellyt se näytteli? Mikä vittu, eikö se ollut vittu? Russell Crowe. Nähdään joo, kyllä näyttää vähän, joo. Me nähdään sellaisen. Kato, mulla meni nytkin sekä, mä en muista, kumpi on kummassa leffassa. Mä mietin hetken, että oliko Gerald Butler gladiaattorissa vai kumpi kohan se niistä kahdesta on? Tämä on ihan nykyaikana elokuva, että näillä on ihan pyssyjä ja helikoptereita ja tankkeja näkyy tuolla ohjuksia vastaan. Okei, se kuulostaa mielenkiintoiselta. Ai siis tuo tulevaltakunta vai mikä? Niin. Okei. Okay. Kun mä kattelin täältä näin kyllä, niin tää näyttää kyllä, että nämä eläiset on vanhaa aikaa, mitä mä katsoin näitä kuvia. Miksi mä, eiku tässä The World, Reign of Fire, ei, mitä vittuu? Katsotko mä tää väärää? Se voi olla, että katsot väärää, koska tää tulevaltakunta, niin on tässä jotain pyssyjä, joo, mutta siis... Noniin. Ei vittu, on täällä, joo, on täällä näköjään panssari. Mä en muistanut tätä ollenkaan, että se on jotain vittu panssarivaunuikin. Ja taitaa muuten olla ensimmäisiä. En ole muuten nähnyt hirveästi elokuvia, missä tankki vastaan lohikärme. Tankki vastaan lohikärme. Sitä ei kyllä ole vittu kukaan vittu ennen tehnyt. Hä? Mut en ole muuten nähnyt Matthew McConaughey, niin vittu, toi on varmaan ensimmäisiä elokuvia, missä niin kuin nähnyt sen kaljupään. Mä en edes muistanut, että se on. Sitä ei meinaa tunnistaa edes tuossa noin, kun katsoo.
ihan erinäköinen ihminen. Okei, siinä on hyvä elokuvasuositus ihmiset. Sitten meillä on tulossa tänä vuonna vielä Bad Boys, Bad Boys. What you gonna do? Mitä sä tykkäsit kolmasesta? Kyllä mä tykkäsin kolmasesta, mutta ne oli mun mielestä vittu liian eläköityneet pappoja. Siis toiminta oli ihan helvetin hyvää siinä, mutta... Kolmannen oli hauska, mun mielestä oli hauskoja juttuja. Mun mielestä jopa parempi kuin ehkä se kakkonen. En mä tiedä, mun mielestä ehkä elokuvat on vaan mennyt eteenpäin siitä ajasta. Tiedätkö, kun se ykkönen oli kans vähän semmoinen, niin että mä kyllä ootan, että nelonen voi olla niin kuin, että siinä voi olla meininkiä ja komediaa ja... No, olisi saanut olla mun mielestä vähän laihemman näköisiä kyllä siinä leffassa vittu. Noi kummatkin aika turvanneet. Ja siinä niinku, tiedät sä, lihonneet tai siis silleen. Siis kun, ja toihan on Will Smithihan vissiin nyt laihduttanutkin. Sehän teki nyt, se täytti 50, niin se veti 50-vuotiskeikan. Se meni, nousi lavalle vuosien jälkeen ja veti kaikki, tiedät sä, vanhat Miami. Nämä kaikki biisit, siellä oli kaikki huippuartistit kuuntelemassa sitä ja se meni ihan helvetin hyvin se keikka, mä tsiikasin. Will Smith, siellä oli joku viime vuonna, mä yritin mennä sen Instagramiin tässä justiin se katsomaan, mutta Will Smith yli vuosi sitten teki semmoisen kuin, että nyt hän vetää itsensä kuntoon, elämänsä kuntoon, ja sitten se vähän niin kuin epäonnistui, se hirveät hypeet ja kaikki, tiedät, sitten vähän niin kuin noloa mun mielestä ehkä, että se, niin. Dude, come on. Sä oot ensinnäkin miljonääri ja sulla on, niin kuin sä sanot, miljoonia ihmisten edessä tollasta. Sulla on työkalut, rahat, kaikki vittu omat salit, omat hierot, omat valmentajat, omat kokit. Kaikki tuodaan tarjottimen sun eteessä. Vittu laiska, että sä itse kuntoon. En mä tiedä, siinä oli vähän, se vähän epäonnistus. En mä tiedä, onko jotain muuta draamaa sitten, mutta nyt se näyttäisi olevan kyllä ihan laihan näköinenkin taas, jos tää on niin kuin tuoretta kuvaa, että... Mut mä mietin, että ootko sä huomannut, että suuri osa näyttelijöistä, niin vittu ne on nuoren näköisiä. Niinku vanhatkin näyttelijät. Growth, mitä helvetti? No se on yksi, mut sit on tää yksi toinenkin, mitä ne varmaan vetää vittu. Sitä tänä Adreno. Mitä? Mä veikkaan. Adrenochrome. Mikä se on? Se on niinku, no se on vittu sitä, että kirjoitetaan skidin ja napataan sitä adrenaliinista, sitä satana verta, ja sitten ne vetää sitä. Se on niinku, puhutaan ihan niinku, että se on jenkeissä. Joo, vampyyri juttu niinku, vähän niinku periaatteessa. Se jotenkin uudistaa kaikkia sun soluja ja sun muita. Niinku, ja all right, ei pitää. Pitää nappaa tuossa muutama skidi tuonne omaan halliin. Vähän käydä pelottelee niitä ja sitten ottaa verta. All right, selvä homma. Mut joo, siis... Mulla on itse yksi kaveri, joka on vähän liian pitkälle mennyt, niin kuin nyt ärsyttävä termi, en salaliittoteorioihin, mutta siis se niin kuin on vähän niin kuin kaikessa sisällä. Ja mä en itse asiassa puhunut silleen, että meillä oli Melissan synttärit nyt silloin joskus kesäkuussa, viime kesäkuussa, ja se on siis Hollannista kotoisin, Amsterdamista, mutta se asuu täällä, on asunut täällä vuosikymmeniä näin. Se oli meillä juhlissa ja näin, ja sitten sen koko juhlien ajan puhu vaan kaikesta vitun meat grinderista, kaikesta niin kuin mäkkärihampurilaisista lähtien, tiedätkö, ihan semmoista niin kuin, vaan niin kuin hoki koko ajan, kuinka pahaa ja kaikkea paskaa tämä maailmassa on, ja kuinka kaikki on niin, kuin niin fucked up, ja kuinka kaikkea pyöritetään covidista lähtien, ja kaikki sillä, niin kuin se oli niin, se oli vitun raskas, mä en vaan pystynyt, mä ajattelin, että vittu tää äijä pilaa mun fiiliksen täällä, että se tulee mun kotiin vaan ja masentaa kaikille niin sen puheella, ja sit vaan yrittää se, niin, tiedät sä, vähän niin kuin nyökkäällä tälleen, mut se oli ihan vitun rankkaa, se puhui just jostain tommosesta, niin kuin, että joo, ne Hollywood-tähdet vetäisi ja tällaista, se oli ihan jokaisessa tällaisessa, niin kuin, mä en niin kuin, sori kun mä keskeytän sua, mutta mä voin sanoa ihan suoraan, että mä just itse hiljattain keskustelin kanssa näistä salaliittoteorioista ja sun muista. Ja mä en vähättele sitä, että ketkä tykkää katsoa noita salaliittoteoria-juttuja, mutta se, että ihmiset ottaa salaliittoteorioista ihan liian suurta niin kuin ressiä. Esimerkiksi Leveli, joka koko aika tutkii näitä, niin kuin, tiedätkö, näitä salaliittoteoria-juttuja ja tälleen näin. Ja kaikki respect heille, mutta en mä vittu ihan oikeasti, en mä jaksaisi katsoa jotain vittu 6 tunnin vittu livestreamia ihan oikeasti niin kuin jostain vittu salaliittoteorioista. Ihan niin kuin kaikki kunnioitus heitäkin kohtaan, mutta niin kuin ihan niin kuin oikeasti
mitä salaliittoteorioihin tulee, niin joo, se on hienoa, että ihmiset tutkii niitä, mutta niin kauan, kun sä et vittu pysty itse vaikuttamaan niihin millään vitun tavalla, niin mitä vittua sä teet sillä tiedolla? Sä vaan oikeesti ylikuormitat sun päätä, sit sä oot silleen, menet yöllä nukkuu, sä voi vittu, huomenna varmaan tapahtuu tää ja vittu, ensi vuonna käy näin ja tälleen. Mitä ihminen tekee sillä tiedolla oikeesti? Sä aina mitä sä voit no. Vähän valmistautua, hankit purkki ruokaa, hankit sen automaattiaseen sulle ja sit kun se paska osuu tuulettimeen, sä oot silleen, yes! Lippaat. No niin, let's go. Mulla on ollut toi ihan sama ajattelun tapa. Mulla on ollut silleen, että vittu siinä kohti, jos tapahtuu jotain. Mä hommaan vittu tykin. Ei, se pitää olla hommattu jo. Se pitää olla. Itse asiassa niin. mä just hommasin tykin tässä. Niin, mä just mulla on asiakkaan, mitä kaikki tuo nyt. Niin, mulla on just sillä lailla mietiskeli, että mihin kaikkien tarkoituksen, eri tarkoituksen aseet on, kun oli valikoima, oli vähän niin kuin pistoolia, oli revolveria, on automaattihaulikko, on tarkkuuskivääriä, on kivääriä, on automaattirynnäkkökivääriä, sun muuta, että mihin kaikkiin ne tarkoituksia, eli no, kotiin turvaksi, revolveri aika varma, tiedätkö, sulla on se siinä, se ei jumi, tässä on näin, that's it, jos tulee tilanne, niin sä pärjät sillä aika hyvin. Mihin sä tarvit jotain niin kuin M16-kivääriä tai M4 tai vaikka niin kuin Suomen rynnäkkökivääriä, no, siihen, kun paska oikeasti osuu tuulettimet. Ei siihen, että joku tulee sun pihalle vähän vittuleen tai oman aseen kanssa. Ei siihen sä tarvitse, siihen sun riittää pistoli. Sitten kun se paska oikeasti osuu tuulettimet, ja sitten kun maailma menee vituiksi, niin siinä vaiheessa se on kyllä kiva, että sulla ei ole niin. Vaan 6-pilkkaista revolveri, vaan sulla on niin oikeasti niin vehkeet ja vekottimet. Mutta joo. Ootko muuten kokeillut ampua singolla ikinä? Joo, mä olin tosi tarkka sillä vielä. Mä olin tosi hyvä ampusingolla. Mä osuin ihan, mä en tiedä miksi, mä vaan niinku sen osuin aina. Niin, oliks armeijassa ihan niinku, että armeijassa sä ammuit? Joo. Nyt mä pääsin siellä yhden kerran kokeilemaan, vittu, mä kuumaltin, vittu, mä ammuin sille. Sitten se on, no niin, nyt lähtee, vittu. Sitten mulla vaan osoitti se jonnekin hevon vittu. Sitten mä vaan katsoin, että oho, se lähti joo. Kyllä meillä oli kessi ammun, että ammuttiin luoteja vaan niillä, tiedät, sä harjoiteltiin. Sitten katsottiin vähän, että kuka oli hyvä ja tarkka. Sitten kun mä osuin aina, niin sitten mulle annettiin kaikissa harjoituksissa sitten se kessi, että okei, teen tehtävä, menet tuonne ja sitten menet tuohon poteroon ja sitä ammutte tuolta tuon kohteen singoleen. Niin mulla oli sitten aina se kessi siinä ja mä pääsin ampuukin sen sitten, kun mä osuin sinne jollekin niin hyvä. Mikä sä olit intissä? Sotilaskeittejä. Niin, eikö niin olikin? Niin, kaartijääkäri, joo. Siksi meillä kaartissa oli, katoa ehkä enemmän noita sitten Helsinkiin. No. Mutta vittu, kun on tullut puhuttua noista, kun nyt viime aikoina on mennyt ihan sikana jengiä tuonne armeijaan, ja sitten on mennyt serkkupoikakin meni tuossa noin, niin se meni armeijaan justiin, ja sitten mulla laittoi joku someseuraajista laittoi kanssa, että on armeijassa, niin tuli niin helvetisti puhuttua ihmisten kanssa intistä, niin ei vittu enää muista niin pää ihan pyörällä, että ketä on ollut missäkin arvossa. Niin kuin, siksi mulla oli pakko just kysyä sultakin, että kyllähän sä oot kertonutkin, että mikä sä olit armeijassa, mutta unohtui vaan. Niin kuin. Joo, soppatykki huoltojoukkueessa. Joo. Mä ajattelin hommaa, kun mä hankin käsiin vähän symbolitatuointeja, niin mä ajattelin hommaa patamerkin, niin kuin spade. Kun meitä sanottiin spadeksi, niin se oli vähän niin semmoinen stämpi. Niin. Kyllä, kyllä. Mulla tulee muun muassa, ootko katsottu Dragon Ballissa, mä otan sen M:n, sen Majin, ja mä ajattelin sen laittaa. En, mä en ole ikinä kattonut sitä, pitäisi katsoa siitä. Eikö siitä nyt tuu se joku leffakin, siitä Dragon Ballista, ihmisten näyttelemään? Eikö ne nyt tee siitä? Onko mä ymmärtänyt? On ne varmaan tehnytkin itse asiassa, koska ne on niin hyviä, mutta Dragon Ballit on jatkunut kyllä, ja ne on ihan hyviä. Mä oon kattonut muutaman niistä leffoista, niin niissä on kyllä vähän meininkiä, kun mä tykkään. Ne. Musta tuli keurakentä sen sarjan takia. Joo. Sitten seurataanko seuraavaan elokuvaan, mitä sieltä löytyy. Jotain niinku semmosia tunnettuja jatko-osia, vähän niinku kaivelen. Tätä mä ootan. Kung Fu Panda 4. Vittu ne on hyviä!
Ihan vitun paras. Siis vittu mä rakastan. Siis se kolmonen. Vittu kun se ampuu sen saatana kultalohikärmeensä. Kamehamehan. Vittu mä olin silleen, mitä vittu täällä tapahtuu. Mä olin ihan paukus vaan. Mä lähden mun broidille vaan viesti. Vittu tää Kung Fu Panda kolmonen on sairas vittu. Huhhuh, mä fiilan ihan vitusti noita. Mä oon mun muistaakseni kattonut kans ne kaikki. Kyllä mä oon ottanut sit, kun mä katsoin sitä, kun tuli se TV-sarja. Niin sehän se taustamusiikki on suomeksi, niin se Kung Fu Panda. Niin mä oon aina keksinyt siitä, että se oman niinku. Mä jos mä oon mennyt johonkin jääkaapille, niin sit mä oon keksinyt jonkun oman laulun. Siis mä oon silleen tiin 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 tiin. Melkein on laulua, mitä mä aina hoidotan. Enemmän ne on eläimistä. Joo. Ghostbusters, oot kattonut sen aikaisemman. Mä en oo kattonut niitä uusia. Nythän no, niihin on niihin uusia. Se on naisnäyttelijät. Mut niihin uusia on. Nyt tähän ihan uuteen tulee kaikki Bill Murrayt ja kaikki ne vanhat legendat. Fuck me. Joo. Katsotaan. Mun mielestä tähän just tähän uusimpaan tulee ne. Vai oliko se nyt siinä edeltävässä ne on jo? Bill Murray tässä on, joo. Joo. Mä taisin siitä trailerin katsoa, että se näytti ihan hyvältä. Että sen ehkä vois katsoa. Mä meinaan Bill Murraystä, se on mun lapsuuden semmosia. Tää Groundhog Day, päiväni murmelina. Vittu, se on hyvä leffa. Se on oikeesti ihan helvä. Ootsä nähnyt sen leffan siltä, kun se teki ton Chris Rockin kanssa semmoisen animaatiopätkän, kun sen vittu naamassa oli semmoinen vitun tulehtunut finni. Ja sitten sen kehossa ne solut eli, ne oli niinku animoitu. Ja se oli solukyttä toi Chris Rocki sieltä, että se siellä sen kehossa. Vittu, se on hyvä leffa. Se on joku vuonna 2002, kun se on tehty. Siinä on tietysti kiroilu, siinä on toiminta ihan sikana. Se on ihan törky hauska semmoinen animaatiopätkä. Se aina näytetään välillä sitä murreita, kun se meillä on se finni räjähtää, tiedät sen aamassa. Ja... Beetlejuice 2. Milloin se ykkönen? Sitä mä odotan ihan 88 vuonna tehty ykkönen. Joo. Mä dikkasin ihan. Siitä niinku skidin, se oli kyllä hyvä. Kyllä mun mielestä tommosista legendoista, mikä olisi kans makea, mikä tehtäis kakkonen, niin vittu, kyllä mun mielestä Johnny Deppin pitäisi tehdä saksikäsi Edward kakkonen, vittu. Se on vitu hauska leffa. Ei se on mitään. Joo, se on, onko se Tim Burtonin ohjaama? Muistaaks mä ihan väärin. Siis silloin niinku, sen kädet on sakset. Sille, tuolla Johnny Deppillä. Sillä ei ole niinku käsi, se on sakset. Mut tiedätkö, minkä ne tekee nyt tänä vuonna tulee? Hmm? Alkuperäisellä näyttelijällä, mikä tää alkuperäinen näyttelijä on? Mut ne tekee, tulee toi Paineinen Elm Streetillä, uusi. Ja se tulee sille ihan alkuperäisellä näyttelijällä, alkuperäinen näyttelijä tekee. Miksi mä näen sitä tässä listassa? Ja just luin siitä jonkun jutun, että pitäisi tulla nyt. Se ei välttämättä vielä varma, että se tulee tänä vuonna. Se voi olla. Sitten tulee Bob Marleysta joku. Mä en välttämättä niin kiinnosta. Tykkään kuunnella musiikki, mutta ehkä. Tykkään mäkin, mutta en mä tiedä. Mutta siis toi, tiesit sä, että siinä Nightmare on Elm Street ykkösessä. Sehän on 84, on se ykkönen tehty. Ja siinähän näyttelee, se ykkösessä näyttelee Johnny Deppi. Sehän on siinä yksi pääosa hahmoista. Mä en muista sitä leffaa ollenkaan, mutta sitten sanottiin, että se oli sen vuoden yksi Raimbi kauhuelokuvi. Mä muistan, mun faija, mä oon kertonut tämän joskus jossain striimissä. Sitä ei oltu näytetty viimeksi, kun joskus 80-luvun loppupuolella se näytettiin TV:ssä, Suomen TV:ssä. Sitä ei ole näytetty ollenkaan. Sitten kun mä kuulin, että se tulee telkkarista, mä olin faijalle, nauhoita se mulle. Vittu, mä olin joku 7 vanha varmaan silloin. Sitten faijalle silleen, että no okei, mä nauhoitan se sulle. Mä olin kattonut kaikkia leppoja. Mä olin mun mummin yökylässä. Sitten faija tulee käymään, sitten se oli, tossa on toi Nightmare on Elm Street, iskä nauhoitti sen sulle eilen. Faijahan otti kaikki mainoskatkotkin pois, tiedätkö, paussassa aina, se teki niinku ihan vitun täydellisen, tiedätkö, nauhoituksen. Sitten se antaa tossa, sitten mä olen siellä. Oota. Joo. Kerro ihmisille, mitä tämä nauhoitus on tapahtunut, missä formaatissa sun oli, ei kaikki tajunaan junnuin.
Niin, siis siihen aikaan, kun mä oon ollut skidi, tai Timokin aika, eikö sunkin aika ollut vielä, niin oli, niin on ollut sellaiset, ennen kuin tuli DVD:t ja Blu-rayt ja muut, niin oli niin kuin videokasettinauha. Ja pystyi nauhoittaa TV:stä niin kuin lähetyksiä, että oli siis kartliitin yhdistettynä siihen VHS ja sun muuta, ja soittimeen ja tälleen näin. Sitten siinä on niin rekordnappula, ja kanava piti pyöriä sen aikaa auki, ja se nauhoittaa sitä kuvaa sitten. Ja sitten se tuolla Tuomo Fajan oottanut siellä, nyt tulee mainoskatko, nyt alkaa. joo, että se on. Yeah. Niin, mun faija tuli sitten siihen mun mummille käymään, se toi mulle sen leffan. Mummi oli tietysti tehnyt just ranskalaisia ja makkaraa ja kaikkea, tietysti mä oon ihan täpinöissä silleen, jes vittu makkikset ja pekkikset. Meitsi vittu, mulla on, mä oon dietillä, mä olen vaan kelaillut ranskalaisia, mutta vittu ja paukun, mä oon ranskalaisia, ei kun ei mulla ole kyllä nyt ranskalaisia. Mä menin olkkariin siihen mun mummi laittaa edemmällä sen oman tietysti sen pöydän, mikä laittoi niin siihen kaikki suojat, että mä en sitten sotke, että mä oon siinä niin, mä laitan sen nauhan pyöri. Sitten yhtäkkiä alkaa kuulua ihan vitumosti, että se kiljuna ja niin kuin semmoista kiljumisen ääntä ja kirkumista. Ja sitten mun mummi tulee sinne olkkarassa. Mitä sä katot? Sanoin, ei, tämä on se leffa. Katot sä painajainen Elm Streetillä Freddy Kruegeria? Et muuta kato täällä näin. Mistä sä oot saanut tän nauhan? Iskä nauhoitti se mulle. Hei muuten jumalauta, ihan oikeasti. Tää on niinku K-18, et sä tällaisia leffoja kattele. Vittu faija sai ihan hirveet puudot mummilta. No ei se kyllä ehkä ihan oo. Mä sain pimeen pelon, kun me katsottiin, mä oon ollut siis kakkosluokalta jotain ykkös-kakkosluokalla kouluikäinen just, niin toi alkuperäinen Texasin moottorisahamurhaaja. Vittu, kun ne leikkaa ihmisiä auki siinä moottorisahan vatsasta. Se on ihan pitun sairasta. Niin, kun mä katson sen, niin mä muistan, että mulla tuli pimeen pelko. Mä aloin pelkää pimeä, että se kesti ehkä tuli yhden vuoden tai jotain. Ja se oli oikein semmoinen pelko, että en mä edes puhunut sitten kellekään. Mä muistan, kun mä menin esimerkiksi mun friendille ja koulun jälkeen leikkimään näin. Ja sitten se mun friendiltä meille oli semmoinen pieni hiekkapolku. Ja siinä hiekkapolulla ei ollut katuvaloja, mutta sä näit silleen tosi pitkällä, että tuonne se päättyy, tiedätkö, kun 200-300 metriä, tiedät sä. Tuolla on valo, että sä vaan kuulit tätä, kyllä se niin hämärässä pystyi erottamaan, missä kohta meni. Ja metsää oli, tiedätkö, siinä se koko, se pieni hiekkapolku ympäri. Ja mä aina, kun mä menin sen, mä tiesin, koska tämä on tapahtunut monta kertaa, että mä olin mun friendillä ja mun piti lähteä ennen kuin aurinko meni laskeutuu, koska mä tuli pimeä, oikeasti pimeä, niin kuin Suomessa on pimeä. Ja sitten mä menen siihen, mä tajun, ei vittu, tuossa on pitkä, ihan pimeä semmoinen, ja sitten se näkyy pieni valo siellä jossain. Mä juoksin sen paniikissa, siis ihan siellä, tiedätkö, juoksin sen aina lapsena. Mä en enää ikinä niin jäänyt pitkäksi aikaa, mun pitää keksiä tekoselitys, mä pääsen lähteä aikaisemmin friendiltä, ja se tapahtui kerta toisensa jälkeen. Mä varmaan toistakymmentä kertaa juoksin sieltä mun friendiltä aina, ihan paniikissa himaa tai sen pimeän kuhan. Ja en mä tiedä, se loppui siihen, mutta se oli sen, mä tiedän, että se tuli siitä leffasta, mä sain sen pimeän pelon, niin kuin, että mä vaan ajattelin, että joku vittu hyökkää mun kimppuun sieltä. Se oli ihan, mä vaan tiedän, pikkusen, kun siellä joku oksa vähän niin kuin meni poikki. Joo, niin, joo. Että se ihan paskat osui ja paniikki. Mitä sä teit? Kohtasit sä sen pelon jossain kohti? Mä tein niitä pimeä pelolla, että mä kohtasin sen pelon. Mulla oli monta vuotta. Siis mulla oli aikuisikään asti ihan helvetinmoinen pimeä pelko, mutta mä kohtasin sen sitten ja mä pääsin sillä siitä pimeä pelosta. No en mä tiedä, se vaan jotenkin siinä sitten, niinku, kun sä joutui väkisin kohtaamaan ja näille ei siis tapahtunut ikinä mitään. Ja kyllä sitten sillä, jos mä mietin vaikka niinku aikuisia, kun mä oon ollut vaikka vartijana, mä oon piirivartija, mä oon kaikennäköisiä erilaisia, mä oon kierrot tosi paljon. Ja nimenomaan mä meet paikkoihin, missä okei, täällä on niinku mahdollisesti murtovarkaita, hälytykset päällä, sä menet jokin ihan pilkkopimeeseen paikkaan, huoneeseen, missä sä et tiedä ketään, sä tiedä missä mikä menee, siellä on mahdollisesti vaarallinen ihminen, tiedät sä, ja näin, niin, ja okei, ollaan fikkarilla, että katsellaan jotain tehtaita tai jotain kauppakeskuksia, sille, okei, mitä vittua, tiedät sä, ihan pilkkopimeessä, niin kuin, että kohta sieltä tulee joku, niin tämmöisiä tilanteita oli myös aikuisiällä, niin siihen jotenkin sitten adaptoitu vaan sillä niin kuin, että, ja muutenkin, niin, kun niin, joutui niin käydä aika monta kertaa semmoisen, niin kuin,
putkinäkötilanteen ja shokkitilanteen, tiedätkö, kun jos joku vaikka pyörtyy johonkin tai tapahtuu jotain dramaattista, niin kaikki menee paniikkiin ja tiedätkö, näin, niin niitä kävi muutamat kerrat, ei osas vaan silleen, että okei, sun täytyy vaan olla rauhallinen ja toimi kaikki asiat mieluummin hitaasti. Esimerkiksi jos piti soittaa vaikka niin kun johonkin numero laittaa johonkin koodiin tai johonkin semmoinen, mitä ikinä, niin mahdollisimman hitaasti 1, 8, 5, 4, eikä yritä 1, 8, 4, 5, eikä se painat väärin, se menee painikin. Niin. Mahdollisimman rauhassa, vaan ihan kaikessa rauhassa. Se niin kun oppi niin kun stabiloimaan itseensä, että aina jos tapahtui jotain, niin sen sijaan, että normaali reaktio, että sä menet ylöspäin, niin mä eikö nyt kierrokset vähemmälle, ota askel taaksepäin, analysoi, katso ympärillesi, hengitä ja hengitä vielä kerran. Et vaikka sinne joku vuotaa tai mitä ikinä tiedät, niin älä mene äkkiä panikissa, vaan ota ihan rauhassa. Älä myöskään äijä on tehnyt mieleen, toihan mielen hypnoosi. Ei saa panikoida myöskään toista ihmistä, jos toisen tapahtuu jotain. Ja sun mitä vittu tapahtuu, ja sä menet, että mä vittu tiedän, niin se ei yhtään auta sitä. Vaan se, että okei, käviks jotain, no niin. Okei, tseka taas. Sattuuko sua johonkin? Tiedätkö, että sä alat silleen rauhakseltaan tekemään tämän, niin kuin, tai jos niin kuin ollut tilanteita, jengi ottanut puukon esille. Okei, pari askelta päälle. Okei, neuvotellas vähän sen. Eikä silleen, että mä otan pippuri sun mutta takki, tiedätkö, se alkaa heti, tiedätkö, heittele jotain tuolekalun päälle, vaan ei kun ihan rauhassa aluksi otan pikkusen taakkeppäin ja ihan kaikessa rauhassa, koska panikoiminen ja sitten se näkee, tai pelkää tai toimii, vaan sun täytyy olla itse varmempi siinä vaiheessa, kun se ottaa sen puukon. Okei, no niin. Mietitään nyt tää tarkalleen, mitä tapahtuu, jos tökkäset on muu. Niin kuin silleen alkaa vaan keskustella ja rauhoittua, niin kun se vaan toimii aina siinä tilanteessa, että niin. Jos sä vaan alat kiihtymään, niin. Mutta mä en tiedä, miten meissä pääsi. Ilmeisesti tämä kynä lähti toimimaan. On kiva kuunnella, kun niinku teet tarinaa riittää. Mun piti sulta kysyä, kun tuosta puhuttiin tuosta pimeäpelosta ja puhuit se just kaverin luona, kun sä olet kylässä tai jotain. Mun piti kysyä sulta, että onko sulla tapahtunut lapsuudessa? Mulla on yksi story. Mulla on jäänyt se niin vitun voimakkaasti jostain syystä. Kato, kun mähän opiskelen hypnoosia. Aika pitkälti tällä hetkellä, ja ihmismieltä muutenkin perehdyn siihen ihan helvetisti, niin jostain syystä sen myötä tullut käytyy läpi aika paljon kaikkia noita traumoja, niin kuin lapsuuden ajalta kaikkea, niin mulla vaan itsellään jotenkin, niin kuin, mä oon keskustellut mun äitinkin kanssa tässä, mä muistan, kun mä olin yhdellä ystävällä yötä, siellä tapahtui vähän sellainen eriskummallinen juttu, niin ennen kuin mä siihen juttuun menen, niin mun pitää kysyä sulta, että onko sulla ollut silleen, että kun sä oot ollut jossain yökylässä, niin onko siellä tapahtunut jotain, vaikka tiedät, jotain, sanotaan nyt, että sä oot ollut nukkumassa, niin kuin sä oot ollut kaverin lyötä, sä oot ollut nukkumassa jossain vaikka olohuoneessa tai sitten sen kaverin huoneessa, ja sitten yhtäkkiä vittu vaikka vanhemmat on alkanut sieltä tänne paneskelemaan, että jotain tiedätkö tällaista, että onko tapahtunut mitään sellaista eriskummallista? Mä meinasin keksiä vitsin tähän, mutta se olisi ollut liian raaka vitsi, niin mä jätän sen sanomatta. No tällainen ei ollut siis mun kohdalla, mutta mä olin parilla eri kesäleirillä lapsena. Ja myöhemmin sitten oli tullut selville se, että sillä leirillä ne joku niistä pitäjistä tai tämmöisistä järjestäjistä, niin oli vähän sitten käynyt vissiin vähän koskettelemaan lapsia vääristä paikoista tai jotain. Vittu. Tästä mulla jäi, niin kun mä sain sen selville, kuulin joskus, niin kun, mä en hirveästi niin kun jotenkin kelailemaan sitä, niin kun, hetkonen, ketä siellä oli. En mä niin kun yhtä osannut sanoa, mutta tätä tämmöistä siellä oli ollut sitten. Ja Vittu, noin kyllä niin tuommoista persästä. Ei tapahtunut mulle, että tämä ei mikään mun trauma, niin. Tämmöinen tuli. Ei, mulla, mulla ei oikein, kun mä yritin miettiä jotain traumaa, niin... Ei, mutta mä meinaan sitä, että ei välttämättä traumaperäisesti, vaan onko käynyt mitään erikoista semmoista tilannetta, että vaikka vittu leikitään nyt, että joku sun paras ystävä tai hyvä ystävä siihen aikaan, kun sä oot ollut yökylässä, että se on nähnyt vaikka hirveät painajat, ja sitten kun oot ollut jo sen verran iso, että se on mennyt vaikka joku äidin viereen nukkuun tai jotain, tietysti tällaista, joku tietysti koominen tilanne tai joku tällainen niin kuin lähinnä, onko tapahtunut mitään sellaisia? No kerran mulla mun frendi yökylässä, ja
Ja se mä aamulla heräsin, niin se oli vaan karonnut. Sitten mä vaan, kaikki oli vielä nukkumassa. Mä vaan kävin, missä sä oot? Niin kun kävin kämppää läpi. Ja mä sanoin, että menin mun mutsillekin työt. Mun frendi ei nauta täällä, mitä helvettiä. Sitten se mutsi vaan sanoi, että sillä tuli maha kipeäksi hyvällä, että sen piti lähteä. Että mä sanoin, okei. Kiva yökylä, vittu, silleen herää niin kuin aamulla odottaa, että frendi on niin kuin yökylässä. Mutta sitten mulla kävi sellainen, mä muistan aina, mä menin yhdelle, mä en ollut koskaan ollut sen ystävän luona yökylässä, ja se oli mua vähän nuorempi, me oltiin helvetin hyviä ystäviä, ja sitten mä kysyin mun äidiltä, se oli niin kuin sellainen poikkeuksellinen yökylä, että se tuli ihan puskista niin kuin mutsille, silleen mä kysyin, että voitko mennä yökylästä. Täytyy olla silleen, että no en mä kyllä nyt välttämättä. Muistaakseni, siinä oli mun muistaakseni silleen, että se olisi halunnut silloin päästä mua yökylään minnekään. Että se olisi halunnut, että mä oon himas. Ja no sit se olikin silleen, se oli silleen, että no me vaan. Ja sit mä herään vittu kesken yötä. Mä en ikinä unohda tätä vittu. Mä herään kesken yötä. Se menee se mun frendi, meneekö se hakee keittiöstä. Me nukutaan se frendi huoneessa. Sen äidin huone on niinku seinä toisella puolella. Että siinä on niinku makkari. Niin se frendi huoneen ovi on niinku auki, mä näen, kun se frendi on niinku, mä en tiedä, meneekö se hakee yöllä vettä vai onko se menossa jotain välipalaa tai jotain hakee. 1-2 mä muistan silloin, kun se mutsi vaan vittu tulee 1-2 jostain. Vittu, se nostaa sen poikansa vittu kurkusta ilmaa siihen vittu siihen seinälle ja se huutaa sille se, että vittuu sä täällä niinku keskellä yötä vittu kävelet ja tälleen. Mä vaan katon, tiedätkö, siellä vittu, mä oon siellä makkarissa, mä katon tälleen ja nää vittu. Mä olin, että joo, ehkä mä jatkan unia vittu silleen, mitä vittu, sit mä kerron mun mutsille, että ton mutsi on vaan sille, sä et muuten mene enää sinne yökylään. Se oli oikeesti niinku, se oli vittu niin koominen tilanne, että sä näet pienenä lapsena, sä näet sun friendin vittu, että se mutsi nostaa sä vittu kurkusta ilmaa silleen seinälle. Onks teillä ollut koskaan silleen, että opettaja on, oot sä niinku ollut koulussa, opettaja käy oppilassakin? Joo, sit mä oon meinannut hakkaakin pari opettajaa koulussa. Ihan sen takia, että mä muistan yhden oppimeen. Mutta onko ollut sillä tavalla, että hän niinku kontaktia ollut? On. Me liikunnan maikka nosti yhden mun sen aikaisista hyvistä ystävistä, nosti kurkusti ilmaa niinku kaapioveen. Saas kaappia vasta. Mä sanoin sille vaan tälleen, nyt se on muuten sellainen homma, että sä lasket sen vittu oikeasti aika äkäseen alas. Tai seuraavaksi mä lyön vittu sua päähän. Että se on niinku oikeasti sellainen tilanne, että tää unohtuu aika nopeasti, kun sä lasket sen nyt alas. Ja se oli saanut varoituksia. Mä muistan mun opettaja, joka oli saanut jo, oliko se saanut 2 varoitusta ja kolmannella se olisi lähtenyt, se oli vararehtori ja tälleen näin, niin mä olin 8 silloin. Niin se oli käymässä, vai olisiko ollut jo 9, ihan vittu sama, mutta kumminkin mä muistan sen, että se oli 1 tunti ja sitten mä nukahdinko mä siellä tunnilla tai jotain ja mä nukahtelin välillä tunnella, mutta mä oon kiinnostunut vittu koulu paljon paskaakaan. Sitten mä heräsin, tai jotain, että se herätteli mua. Sitten se alkoi vittuilemaan mulle. Mä niinku suutuin sille. Sitten se oli käymässä muhun, mä en tasan tarkkaan muista, miten se tilanne meni, mutta se mä muistan, että se oli käymässä muhun käsiksi. Mä otin mun pulpetista kiinni. Se oli käynyt aikaisemmin oppilaisiin käsiksi. Mä otin mun pulpetista kiinni. Mä tämäytin sen pulpetin sen mahaa päin tälleen. Mä sanoin, että vittu koskekin muhun pikkurillille. Niin vittu sä tiedät todellakin koskenäs. Et vittu aina olla viimeinen kerta, että meinaatte vittu tulla mua kohti. Sitten mä sanoin, että mä lähden nyt tosta ovesta. Et moro. Sitten sä sanoit, että niin ja sit sä tuut 15 minuutin päästä takaisin tai jotain, että otat vähän happea. Mä sanoin, että kuule se 15 minuuttia, kun mä menen tuohon ottaa happea, niin mä oon siinä 15 minuutissa jo, niin mä oon juna-asemalla ja kohti kotia. Että mä en ole todellakaan tulossa takaisin. Sitten mä lähdin himaan. Meillä oli 2 keissiä, niin kuin ykköskeissi oli, me oltiin joskus 4-luokalla tai jotain tyyliä, ja meidän opettaja sitten silpailu vaan hermot. Sitten se nappasi, ei mua vaan, mun kaveri nappasi rinnuksista kiinni paidasta. Ja tää oli siis mun lempiopettaja, siis muutti mun elämää monella tapaa, että ihan huikea ihminen oli kuollut jo. Mutta se nappasi paidasta kiinni ja rykäs silleen, että pulpetti lensi. Mä muistan, kun pulpetti lentää mun yli melkein sen vieressä, mä vaan katsoin, se heitetään pihalle vaan, tai käytävälle ja sitten se pamauttaa oven vaan ja opettaja kävelee siihen luokan edes muutamat kerrat edestakas, vaan niin jäähdyttelee itseä kaikkia hyljoa. Tälleen siellä. Sitten vittu, kai perkele, kai sen täytyy sitten aikaa sitä pulpettia laittaa putsaamaan. Mitä niin tapahtunut ihmiset, että kävi hakea sen lapsen takaisin sieltä luokkaan.
Ei sen vanhemmat ollut moksiskaan, se vaan soitti, että hei, teidän pojan paidasta siirtoi yksi nappi tästä, sitten rykäsi se tuosta pulpetin yli ja heitin tuonne käytävälle, kun se käyttäytynyt. Ei ne ollut moksiskaan siitä. Mut. Sitten oli toinen keissi, tämä oli yläaste, me oltiin 7 tai 8 luokalla. Ja tästä syntyi vähän enemmän juttu, koska täällä oli ollut jotain aggressio-ongelmia aikaisemminkin täällä opettajalla. Se oli saanut potkutkin vissiin opettajan uudestaan ja vissiinkin ehkä kolmannella kerralla taisi lentääkin pihalle. Mutta meillä oli lukutunti, eikö se oli äidinkielen opettaja, ja me luettiin jotain kirjoja tai jotain, missä piti tehdä kirjaesitelmä. Ja kaikki oli hiljaa. Sitten mun frendi, jolle tämä tapahtui, niin sen takana oleva oppilas nosti jalat pulpetille ja sitten sen sukat tuli tähän, tietysti se mun frendin naamaa, kun mun frendi luki tässä. Sitten se oli hyi vittu, niin kuin teki tälleen siinä hiilisessä luokassa. Se saman tien singahti siitä, että se oli niin kuin, nyt on lukutunti, kaikki on hiljaa, ja suki pikkusen kysyksi, psh, hiljaa siellä. Niin kuin. Ja se singahti siitä ihan vitusti. Ja sitten se vaan nappasi sitä niskaperse, otteli, heitti sen käytävällä ja pisti sen seinään ja huutaa ihan täyttä kurkkuun, siis aikuinen ihan täyttä kurkkuun. Jumalauta, sä et täällä saatana ala keräilemään, ymmärrätkö? Joo, ymmärrän. Ymmärrätkö? Joo, ymmärrän. Ymmärrätkö? Ihan siis vitun, niin kuin kaikki on sille mitään vittua täällä. Siitä syntyi kyllä iso hulapalo ja niin kuin, ei todellakaan. Siis, siis et sä aikuisena ihmisenä voi vittu saatana aika, mitä trembolone rakeaa. Siis ylipäätään sekin, että kun säkin puhuttu jostain nukahtelemisesta, niin herra jestas, no teine, ne on lapsia, no vittu alle 18-vuotias on ihan kakara, silloin se on kasvuiässä, murrosiässä, vittu silloin kun mäkin käytän kasvuhormonia, mulla on kasvuhormon tuolta tapissa, mua väsyttää ihan vitusti, hyvä kun mäkään pysyn hereillä yhtään. En yhtään ihmettele, jos joku nuori kasva iässä oleva tyyppi on vähän väsynyt ja se on vitun rankkaa aikaa, kun sun keho muuttuu ja näin. Ja sä oot vittun tietämätön ja tyhmä olento, sä et tiedä tästä elämästä yhtään mitään, sulle ei mitään hajuu, hormonit heittää, keskittymiset sun muut. Sun täytyy ymmärtää mun mielestä opettajana, että toi on lapsi, se on kehittymässä, se on hauras. Se ei todellakaan kestä stressiä tai asioita ja niin kun, se traumatisoituu erittäin helposti. Et se on lapsi, te täytyy ymmärtää, että se on, joskus niitä väsyttää, joskus niillä on vittu menkkakipua, joskus se on tommonen, joskus se, niin kun, se, kyllä mä muistan tasan tarkkaan niin sitä yläasteikää, millä se oli. Niin kun, mä en millään jaksan olla hereillä koulussa ja valvoöitä ja ties mitä, ei kiinnostanut vittuukaan se koulu. Miettii, että tämä ihan vittu persistä opiskelua, jotain satana lintujen soidinmenoa. Kiinnostaa myös niin paljon niin kuin ihan oikeasti. Niin kuin, että tätä vähän niin kuin semmoista vittu turhaa aikaa. Mä muistan koulua jo, että mä onnistuin aina vittu puhua itteni, niin kuin mä kerroin sinun se armeija jutunkin, mistä mä onnistuin puhua itteni, mutta koulussakin mä onnistuin aina. Mä muistan yhden maika. Oikeasti meillä oli koulussa, meillä oli parikin oikeasti jo vetävän näköisiä mimmimaikkaa, vitu hyvän näköisiä. Muistan sen yhden maikan, mihin mä olin varmaan vähän jollain tavalla ehkä ihastunutkin. Vittu, se otti mulle jostain, koko niin kuin pälkällä otti mulle raivarit, kun se oli, vittu mä tiedät, että mä kilahdin ihan huolella. Mä huusin sille, että vittu huora, vittu, pidä turpaskiin, vittu, mä en kuuntele, se on pätkä helvettiinkään, mä teen just sitä, mitä mä haluun. Ja vittu, sä tuu mua vittu pompottele. Sitten se huutaa mulle vaan tälle, kuulet Tuomo Korhonen, vittu, se on nyt, se on tänään jälkiistunto, ja sä tulet mun jälkiistuntoon. Mä oon, oi vittu, sit mä oon tiedä, että se jossain röökillä, tiedä, että siellä frendi, jonka mä oon, vittu, mä joudun mennä jälkkään, niin kuin oikeasti. Sitten mä laskin levelle, että mä oon se, sit mä mietin vielä, että mä menen pyytää anteeksi. Sitten mä menen sen luokkaan sille, mä muistan, oliko sen nimi joku Kristiina tai joku, sit mä oon, Kristiina, mun on pakko sanoa oikeasti, että se oli tosi sopimaton käyttäytymistä, mitä mä tein tuolla pihalla. Mä pyydän oikeasti anteeksi, että voisinko mä oikeasti välttää tuon jälkiistunnon. Niin kuin, että mä lupaan, että ei tule toistua. Että sä tiedät, että mä en oikeasti ole tollanen sua kohtaan, että mä tykkään susta opettajana ja tälleen näin. Että toi oli tosi sopimaton. Sitten se oli, että arvostan, että tulit tyyliä. Mä sanoin jotain tyyliä, että arvostan, että tulit pyytää anteeksi. Ja tälleen näin, että katon läpi sormien tällä kertaa. Mä vältin, niin kuin teet sen jälkiistunnon ja tälleen näin. Mulla oli moni vittu, tietysti, tollasia tilanteita, mä olin aina silleen, niin mä olin silleen, nyt mä ne pyytän anteeksi. Mulla oli aina vittu hauku eka, ihan pystyy, sitten joku liikkamaikkakin, musta oli liikkamaikankin, mikä välillä kilahteli, se oli äijämaikka, mä olin, vittu oma, vittu, sä oot tehdä kusipää, vittu, ja kaikki, hei, anteeksi.
aina onnistui. Mulla oli vähän, mä oon vähän ehkä tyhmästi liian ylpeä, että mulla on noita konflikteja joskus, niin mä oon ollut vaan, että pitää tunkkisa. Mä oon niinku, no esimerkiksi mut bännettiin Twitchiin, ja sen mä selitin sen tilanteen, että hei, tässä kävi tälleen, tälleen, tälleen. Sitten vaan sanoin, että jos sä osoitat nöyrää katumusta ja pyydät kauniisti anteeksi, niin me antaa sulle sun tili takaisin. Mä kirjoitin niille vaan fuck off ja painoin lähetin. Fuck you! Ihan sama vaikka mulla on 30 000 seuraa ja se on fuck off. En mä ala vittu aneleen tässä saatana. Eikö mä oon miettinyt ite nyt tosta, just tosta noista kanavista, että mä kokeilen ehkä Vimeoa. Vittu, mä oon alkanut tulla toi YouTube ja kaikki korvista tulos. Kun ei vittu tuntua, että tekee ihan turhaa tonne YouTubeen vittu näitä videoita. En tiedä, mutta siis tosta, mä muistan kouluajalta, mä en tiedä, onko mä kertonut tämän, mutta mulla on kouluajalta hyvä story koskaan. Mä muistan sen, että 9 jälkeeksi oli, että piti lähettää siitä niin kuin mulle lasku ja tälleen näin. Mä muistan, kun meillä oli jauhe sammutin meidän käytävällä. Sitten mulla oli aina, tietysti, mulla oli aina skidinä ja kaikkea. Mä olin, että mitäköhän tästä tapahtuu. Sitten mä olin silleen, niin mä katsoin, että siinä on se liipasin silleen niin, että sokka. Mä katsoin soka irti ja mä painan tätä nappulaa. Lentääkö sieltä vaahdot vai jauheet vai mitä tässä tapahtuu? Sitten mä olin silleen, kokeillaan vittu. Sitten mä vaan... Olen vittu, sali. Jengi käveli, sitten oli... Sitten sieltä huudettiin, että kuka vittu tämän niin teki. Sitten saatiin tietää, että se oli meikäläinen. Meikäläinen oli pitkään silleen tyyliin, että en mä vittu, mä en myönnä. Niin kuin... Sitten rehtori pyytää silleen, opettaja hoina sen. Se on sitten muuten kyllä, se on sitten 40 euroa tuollainen jauhe sammutin. Se on viimeistään sitten, kun pääsit koulusta, niin kuin tämän koulun päätteeksi, niin saat sitten laskuun siitä, niin vittu koskaan mitään laskua tullut mulle. Ai se oli niin paras, vittu mä muistan sen. Jengi vaan menee, mitä vittu täällä on tapahtunut, sitten kävelee, niin ne ajattelun vaan kävelee läpi, sitten Ai, tulee mieleen ihan toi kyynelkaasu armeijasta, se oli kans ihan hirveet. No, mua harmittaa, kun mä välätin sen, mä en mennyt siihen ollenkaan. Me tarvittiin puhua tästä joku jakso kanssa. Joo, puhuttiin joo. Et mä otin, kun mä oon monta kertaa miettinyt, miksi mua ei ole niinku armeijaa. Ja, niinku, ei ole kertaakaan tullut kutsuntoja, niinku, tai siis silleen niin kertausharjoituksia. Mä veikkaan, että ei varmaan ole tullut, kun mä olin niin vitusti VMTL ja Wupisvit. Meillä on tullut paljonkin, mä oon päässyt skippaamaan ne tarkkaasti. Ja nyt tuli viimeksi, kun asun täällä ulkomailla, niin kun mulla oli jo osoite ulkomailla, niin en sitten pyydellyt. Niin, joo. Niin, ihan hyvä vaan. Kyllä. Broidi oli just itse asiassa vähän aikaa sitten sanonut, että se oli ihan täyttä paskaa. Se on niin kuin hirveä nälkä ja paska ja ihan niin kuin semmoista, ei yhtään chillia todellakaan. Että toi ennen on ollut kuulemma, mä muistan mun setäkin kertoa, kun se oli jossain kertausharjoituksissa ollut, niin se oli vaan vittu niiden jätkien kaavit, että ne oli pystyttänyt teltaan siellä niin, ja se oli kaivannut vittu kossupulloa esille ja vetänyt siellä ringissä, ne oli ollut ihan kännissä siellä. Se on varmaan silleen, että noi kertausharjoitukset on niin kuin hirveä paskaa ja niin kuin tämmöistä, jos sä asut yksin, mutta jos sulla on lapsiperhe kotona, niin sä menet sen mielellään lomalle. Niin, kyllä. Oi vittu. Vittu. Kyllä. Meillä on jo puolitoista tuntia tässä takana. Pistetäänkö purkkiä tältä päivää? Niin laitetaan vaan. Joo. Mä voin kääntyä vielä loppuun, ja meillä on tullut nyt noita suomalaisia työntekijöitä tänne. Ensi viikolla tulee 2 tyyppiä. Meillä on tuossa... Tämä on itse viimeinen lähetys varmaan tästä toimistosta. Mä siirrän toimistoon kanssa tuonne uuteen mestaan. Meillä on varmaan ehkä jopa 2 vuokrakämpää ehkä tulossa, mihin me sitten asetetaan. Onnittelut muuten siitä, että sä menit kihloihin. Onnittelut. Onnittelut vielä tässä näin siitä. Mennään varmaan aika piankin tuohon sitten naimisiin, että armotokin sarjat jälkeen. Niin pikkujuhlat, ei meillä nyt hirveästi tunneta jengiä, niin ei sen enempää, mutta vähän joku kiva lomahäämatka sitten otetaan, kierrellään varmaan vähän Brasilia ja käydään vähän eri mestoissa. Ja sitten kun meillä on suomalaisia jengiä täällä, just niin ne voi ottaa tai hoitaa eläimiä sen aikaa, kun me ollaan poissa. Niin... Onko se jengejä, suomalaisia jengejä?
Siis on tulossa. Mä vittu, mä laitan tänne kunnon Gringolandia, että saatana, mä ollaan tällä hetkellä ainoat Gringo, mutta kohta on 10 suomalaista, niin jengi on sille, mitä vittu, mistä näitä saatana, vitun vaaleihoisia ihmisiä tulee tänne, saatana. Nyt sä voit sanoa, että voi mä laittaa niin vähän velkkuun, niin on vähän ruskeampi. Joo. Pikkusen erottuu jengessä tää suomalainen, tulee vittu keskeltä talvea tänne, ping, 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 vittu, häikäisee saatana silmiin. Ai jumalauta. Eppistä. Hei, Tuomo, oli hauskaa höpötellä. Oli. Ja laitellaan taas koodia, ollaan enemmän yhteydessä, ollaan oltu vähän hiljaisuudessa tuossa nyt. Ollaan, joo. Niin. Eppistä. Kiitoksia kaikille kuuntelijoille ja ensi jakson pariin. Kiitos.